No niin, moikka kaikille ja tervetuloa taas Turvakästin pariin näin joulun jäljiltä. Tänään meillä on entuudestaan tuttu mies istutettu vieraan penkkiin ja ollaan tuoreinta jaksoa äänittämässä tänään 27.12. Ja jaksohan tulee sitten tuttuun tapaan perjantaina 30. päivä pihalle, eli uudeksi vuodeksi saatte sitten lisää materiaalia kuunneltavaksi. Tämä jakso on tosiaan 16. jakso, mitä nyt tässä äänitellään, että aika pitkä pätkä tässä ollaan menty siitä, kun tämänpäiväinen vieraskin on saatu edellisen kerran mukaan. Ja syyskuussa, kun Turvakästiä starttailtiin, niin sen jälkeen tosiaan 16 jaksoa jo saatu aikaiseksi. Toive vieraana tänään meillä Lehtosen Janne jälleen vieraan penkissä. Ja tosiaan, kuten moni aikaisemman jakson kuunnellut, tietääkin, Janne on tullut isolle yleisölle tutuksi muun muassa erikoisjoukko TV-sarjasta. Janne on toiminut aiemmin urallaan erikoisjoukko-operaattorina. Ja tänä päivänä Janne sitten työskentelee palomies ensihoitajana ja sukeltajana Helsingin pelastuslaitoksella sekä yrittäjänä myöskin. Aikaisemman jakson, jossa Janne oli Turvakästin vieraana, niin löydät tuolta Spotifyn jaksolistauksesta. Näin ulkomuistista sanoisin, että olisi ollut 5. Turvakästin jakso. Eli sieltä se löytyy sitten, ja sitä pääsee sieltä kuuntelemaan, ja kannattaa myöskin kuunnella, jos et vielä sitä ole kerennyt kuuntelee. Tämän päivän jakso on toteutettu teidän kuuntelijoiden kanssa yhdessä, johon te olette sitten saanut tuottaa aiheet ja kysymykset, ja aletaankin sen pidemmittä puheitta tulittamaan kysymyksiä ja aiheita Jannelle. Tervetuloa mukaan, Janne. Kiitos. Mukava tulla uudestaan, varsinkin tälleen, kun en halua esittää omia kysymyksiä, niin mielellään vastaile niihin, mitä vaan pystyn. Joo, hienoa saada sut mukaan. Mitä sulle kuuluu näin joulun jäljiltä? Miten meni joulu? Kiitos, joulu meni hyvin. Ihan perheen kanssa kotona pyrin rauhoittamaan joulun tällä kertaa ihan oman perheen pariin. Tuossa on itselle tulossa vähän muutoksia duuneihin, niin senkin puolesta rauhoitin nyt ja tammikuussa sitten starttailee uudet kuviot, mitkä on tosi mielenkiintoisia. Ja ehkä joskus niistä pääsee avaamakin vähän, mutta nyt jätetään vielä vähän varjoa. Joo, kyllä vain. Siinä vaiheessa istutetaan sinut taas vieraan penkkiin, kun niistä uskaltaa puhua. Kyllä vain. Hei, miten jos ajatellaan palomies ensihoitajahommaa ja erikoisjoukko-operaattorihommaa ja siihen yhdistetään vielä joulu, niin mitä kaikkea erikoisjoukko-operaattorien lahjalistalta löytyy joulupukille? Tuleeko kovia paketteja vai? Vähän tulee paketteja kyllä, ettei se, ei tässä siitä niinku toivo enää mitään. Kyllä mulla on itsellä kyllä semmoinen fiilis, että kunhan saa vaan niinku olla perheen kanssa sen illan ja katsoa, kun lapset tavallaan niitä lahjoja, niin se on niinku itselle pääasia. Ja jos mä jotain... Mä oon vielä semmoinen, että jos mä jotain niin kuin haluun, niin yleensä mä hankin sen itse jo ennen. Että vaimokin aina kiroo sitä, että kun se ei niin kuin koskaan pääse tavallaan ostaa niin kuin mitään. Että silleen, jos mä mietin jotain, niin mä hommaan se kohtuu nopeasti itse. Mutta joo, on tietysti jotain toiveita, mutta ihan tommosia perusasioita. Ei ole tosiaan mitään jotenkin kaikkea tällaiseen niin kuin taktiseen kamaan ja muuhun. Siis ammuntaa haluaisin harrastaa kyllä. Et se on, sitä on kaivannut tosi paljon ja varmaan senkin hommaan kohta, tai on ollut prosessissa jo, kohta pääsee laittaa lupia sisälle. Mutta lyhyttä ja pitkää pitäisi jossain vaiheessa hankkia ja aloittaa tuo ammuntaharrastus taas uudestaan kunnolla. Joo. Ei ole mitään spessutoiveet kyllä. No niin, mahtavaa. Joo, ja kyllähän se varmasti näin aikuisella meillä muillakin on sitten se, että
tärkeintä on, että pääsee viettää perheen kanssa aikaa. Ja ennen kaikkea, kyllähän se joulu tulee siitä yhdessä olemisesta ja ennen kaikkea siitä, että saa olla läsnä siinä hetkessä. Niin. Joo, just näin. Kyllä vain. No hei, siinä sitten Janne viimeisimmät kuulumiset päästään saman tien kysymyspatteriston pariin. Ja täytyy sanoa, että yllätitte positiivisesti tässäkin tapauksessa taas. Taikuri yllätty itsekin tempuistaan, koska eilen kun katselin tuota inboxia ja mietin, että no hei, että jos muutaman kysymyksen saisi, niin ihan kiva olisi. Ja huomasinkin, että niitä tuli ihan tolkuton määrä. Toivottavasti sain kaikki kysymykset mukaan. Jos jonkun unohdin, niin ei ollut tarkoituksenmukaista. Eiköhän me saada aika laajalla spektrillä noita kysymyksiä käytyä. Ja mä pyrin vähän jakamaan näitä nyt aihealueittain. Saattaa olla, että mennään vähän ristiin. Voi olla, että joudutaan välillä palaa vähän takaisinpäin, mutta eiköhän me tästä selvitä. Ensimmäinen kysymys, mikä tuolta kuuntelijoilta tuli, oli, että mikä oli sinun haaveammattisi lapsena? Haaveammatti lapsena. Mulla ei oikeastaan niinku ollut mitään semmoista niinku unelmien haaveammattia. Mä olin nuorena ja lapsena aikamoinen hulivili. Ja tosi huono koulussa. Vähän semmoinen yliaktiivinen vilkas nuori ja päädyinkin sitten sen takia tuonne tarkkailuluokalle yläasteella. Ja ei hirveästi koulun käyty kiinnostanut, mikä harmittaa nyt niin kuin jälkeenpäin, mutta luojan kiitos. Mä tapasin nykyisen vaimoni jo, me oltiin samaa kaveriporukkaa jo silloin nuorempana yläasteikäisenä ja sitten ruvettiin styylaamaan siinä ysillä ja sain itteni sitten niskasta kiinni, se oli tavallaan elämän semmoinen taitekohta, että moni kaveri, oikeastaan valtaosa jäi niinku sille tielle, missä silloin oltiin. Ja itse taas päätin sillä hetkellä, että nyt tässä on niinku parempi pakko tehdä niinku jotain, että tämä on mennyt nyt niinku ihan vihkoon tämä koulu. Ja just silloin kävin sitten, mä ajattelin, että no lukiohan semmoinen niin kuin yleissivistävä, mikä avaa ovia sitten jatko-opinnoille aika paljon. Ja mä ajattelin, että no vaimo menee, tai siis nykyinen vaimo, silloin tyttöystävä menee kanssa tuohon niin kuin Sotungin lukiossa oltiin. Ja urheilukuvataidot painotteineen ja mä olin itse asiassa ihan helvetin hyvä kuvataidossa silloin. Ja kaikki mahdolliset kurssit, mitä vaan oli, niin on aina ollut semmoinen taiteellinen puoli, niin kävin ja se oikeastaan niin kuin kiinnosti tosi paljon. Ja se on myös yksi syy, minkä takia sitten halusin lukioa ja silloin toi Tarkkiksen Maikka, niin se silloin jeesas mua, että pääsi lukioon. Eihän mä olisi muuten päässyt ilman hänen apua, niin olisi saanut numeroita ylös nostettua. Että kyllä hän niin kuin nostamalla nosti niitä, että pääsi sitten sinne lukioon, kun mä olin kuulemma historian toinen hänen luokallaan ollut, ketä ylipäätään haluaa lukioon. Sinne menin ja oli tosi vaikeaa. Muun muassa kielet oli semmoiset, että nehän ei opiskeltu niitä ollenkaan Tarkiksella, että me pelattiin sakkia. Se oli tosi paljon. Se oli semmoinen, mihin niinku kaikki keskittyi ja rauhoittui, ja Maikka oli silloin niinku tosi todella kova sakin pelaaja, ja tunsi näitä venäläisiä kovia sakin pelaajia. Kasparovia ja muita, ja ne itse asiassa kävikin meidän koulussa vierailulla, ja päästiin pelaamaan niitä vastaan, ja mutta eihän siinä ollut mitään jakoa. Ne on semmoisia neroja siinä. Mutta lukioon sitten pääsin, siis kaikki muut meni ihan ok, mutta kielet oli, kun niitä ei ollut opiskellut ollenkaan siihen mennessä, niin se oli hirveä taistelu sen lukion aikana, kun mä menin itse asiassa ysillä, menin sitten 7 ruotsiin. Että mun pakko saada jotkut pohjat, kun mä menen tuonne lukioon. Niin siitä voi miettiä, että millaista taistelua se sitten oli, kun 7 ruotsin pohjalla lähtee valmistamaan lukiokursseja. Niin. Lukios mulle heräsi sitten semmoinen, että mä haluan tuonne niinku taideteolliseen korkeakouluun. Ja siellä hain sitten graafisen suunnittelun linjalle ja en päässyt sitten sinne. Mutta sitten mulla oli myös ravintolakoulu Perho, mä ajattelin, että
kokin ammatti tai tuommoinen ravintola-ala, niin se oli oikeastaan Ysillä semmoinen, että se poltteli ja yksi frendi sinne lähtikin. Ja ravintola-ala, mutta sitten se kuitenkin niin kuin siellä lukiossa halusi sitten jotain muuta vähän. Että se jäi. Mutta onneksi tuli sitten intti. Lähdin ja sitten heti intti ja se tuntui niin kuin omalta jutulta siellä. Mä mietin, että joku semmoinen käytännönläheinen ammatti. Ja intin aikana mä ajattelin, että mä jään tänne duuniin tai sitten mä haen palomieheksi. Ja sitten päätyikin silleen, että mä päädyin sinne duuniin, mutta mä hain sitten samaan aikaan palomieheksi. Ja pääsin itse asiassa 2004, niin mä pääsin palomieheksi Helsingin pelastuskouluun, mutta sitten samaan aikaan mä hain silloin tuonne taistelusukeltajakurssille myös henkilökuntaa oppilaan. Ja sitten mun piti tehdä valintoja, että meneekö mä niinku prankkariksi vai sitten koetaks mä hakea tuonne erikoisjoukkoon tai läpäistä se taistelusukeltajakurssi. Mulla oli niinku se, että mä olin tavallaan päässyt jo sinne taistelusukeltajakurssille, että sitten se oli, että jos mä sen läpäisen henkilökuntaoppilaan, sitten mä päädyin sinne joko sukeltajakoululle duuniin tai sitten erikoistoimintaosastoon. Ja siitä erikoisjoukkokurssille, niin mä valitsin sitten sen ihan palkkaperusteen. Mä mietin, että se on sotilastyöstä, ansaitaan vähän parempi palkka kuin siitä palomiehen duunista. Niin. Kyllä. No, mutta nyt on päässyt senkin sitten uusimaan. Joo, kyllä. Kaksi kärpästä yhdellä iskulla ja kyllä. Ei ole jäänyt kumpikaan tekemättä tai kokematta. Ja näin just. Joo, ja täytyy kyllä komppaa tuosta opiskelusta sen verran, että melkein samanlaista polkua pitkin päätynyt, että oikeastaan 9. luokalla itsekin heräsin siihen, että ei hitsi. Jotain pitäisi varmaan tehdä, että pääsisi niinku jatko-opiskelemaankin. Et ensimmäinen 8 vuotta meni vähän vihellellessä ja kaikkea muuta tehdessä kuin niitä kouluhommia. Ja sitten tuli se ajatus, että pakko varmaan jotain tehdä. Ja täytyy kyllä itsekin nostaa hattua sen aikaiselle opettajille, että on jaksanut katsoa ja olla niin kärsivällisiä. Ja sitä kautta varmasti antanut sen mahdollisuuden itsellekin siihen pisteeseen, missä tänä päivänä on. No joo, siitä päästään hyvänä jatkumana seuraavaan aiheeseen liittyvään kysymykseen, eli millaisia vinkkejä sä antaisit erikoisjoukkoihin tai taistelusakeltaan hommiin tai palomieheksi pyrkivälle, että mitä olisi ne, mitä kannattaa treenata, jos sinne haluaa? Oikeastaan sanoisin, että sitä fyysistä kuntoa, sitä vaaditaan molemmissa. Sitä päätä on tosi vaikea niin kuin treenata. Ja valmistaa. Mun mielestä niin kuin sitä ei tarvitse edes harjoitella ennen kuin että sä oot semmoinen kuin sä oot. Ja tietysti siellä pitää aina miettiä noissa testeissä, että sua testataan ja sua syynätään ja sut kysellään kysymyksiä. Ja, niin sun pitää pystyä vastaamaan niihin silleen, niin kuin mitä ne haluaa kuulla. Kyllä. Se on aina niin kuin testitilanteissa pitää olla niin kuin mielessä se, että missä sä oot ja mitä ne haluaa sulta kuulla. Ne haluaa kuitenkin niin kuin ihmisiä, ketä on fyysisesti ja henkisesti myös niin kuin tasapainoisia, hyviä yksilöitä. Se kannattaa pitää mielessä. Mutta se fyysinen kunto on sellainen, että jos sitä ei ole, niin koko testit ja koko kurssi ja kaikki tulee olemaan tosi haastavia. Mm. Sekin on niin yksinkertainen asia, kun sitä rupeaa vaan niin kuin treenaamaan. Se tekee tavoitteellisen, progressiivisen ohjelman, mitä lähtee noudattamaan. On se sitten niin kuin juoksu, on se uinti, ihan sama mistä sä niin kuin pidät, mutta tee sitä. Ja se, että ei se tarvitse olla mitään niin kuin kielivyön alla treenaamista, että sä vedät jotain mäkivetoa oksennukseen asti, että päinvastoin. Peruskunto on niin kuin kaikki kaikessa. Että se niin kuin luo pohjan sille kaikille muulle fyysiselle kunnolle. Ja se, että testeissä tulee joo, siellä tulee niin kuin tosi rankkoja, ja varsinkin kurssilla, niin tulee tosi rankkoja hetkiä, mutta se on kuitenkin niin kuin murto-osa siitä, mitä siellä tulee. Että sä jaksat ja sä palaudut kaikista niistä semmoisista maksimihapennuttokyvyn. Anaerobisista treeneistä, niin sä palaudut paljon paremmin, jos sulla on hyvä peruskunto. Eli pitkä kestos treeniä, sitähän niin kuin kaikki marssipaatii ja
pitkät harjoitukset ja se on ihan sama, että oot sä niin kuin unen puutteessa tai niin kuin, tulee ole testeissä. Mm. Ihan sama, mihin testeihin sä meet, että on se sitten poliisi, palomies, erikoisjoukot, nahan se testi, niin tämmöiset viranomaistaustaiset testit, niin siellä testataan fyysistä kuntoa ja sitä päätä, niin siellä todennäköisesti väsytetään sut ennen kuin ruvetaan kyselemään. Niin mitä parempi peruskunto, niin sitä paremmin se selviää. Lenkki polulle vaan ja treeni. Kyllä, eli nimenomaan se, että sillä fysiikalla luodaan se perusta sille kaikille tekemiselle ennen kaikkea. Ja sitä kautta, kun se kroppa toimii ja se työkalu pysyy kunnossa, niin pysyy myös pääkunnossa niissä testeissä. Joo, se, että sä teet jonkun testin, missä sut väsytetään loppuun, sitten ruvetaan sen jälkeen kysellä, niin kaikki voi miettiä sen, että miten tuota fressejä ja hyviä vastauksia sun tulee, että jos sä oot ihan paskana sen edellisen fysiikkatestin jälkeen. Se, että jos sä pystyt olemaan niin kuin kohtuu fressinä sen jälkeen ja varsinkin, että sä palaudut, että sulla on se hyvä peruskuntopohja siellä, että sä, vaikka sä olisit mennyt sinne ihan äärirajoille, niin sä rupeat heti palautumaan ja sä kohtuu nopeasti palaudut, niin sit sä todennäköisesti annat ihan järkeviä vastauksia siellä ja pystyt, sun pää pystyy toimimaan jo ihan sama, mikä siellä tulee, joku duplotesti, sun pitää rakentaa leekoista joku kasa, kyllä. Niin sit se ylipäätään, että sulla on niinku ajatus mukana siinä, niin se vaatii vaan sitä peruskuntoa, kyllä. Et sä palaudut. Joo. Tähän jatkumona vähän ehkä vastattukin sinänsä tähän kysymykseen, mutta hyvä jatkuma oli, mikä sua silloin motivoi hakemaan niin erikoishommia PV-puolella? Miten päädyit hakeutumaan erikoisjoukkueessa, tai itse tässä tapauksessa taistelusvaltaajassa? Mä jäin laivalle aluksi töihin, eli miinalaiva Pohjanmaalle, ja mulla oli siellä niin kuin lähiesimiehenä taistelusukeltajakoulutuksen käynyt. Ja kyllä mä katsoin häntä ylöspäin silleen, että hän oli niin kuin sotilaan näköinen. Ja taas niin kuin semmoinen tosi mukava äijä, rento äijä, tietysti oli niin kuin kovat koulutukset käynyt hän sitten tietysti vähän loppasi siinä samalla, että kannattaa mennä tuonne sukeltajakoululle, käydä tuon sukeltajan. Mulla olikin ajatuksena se, että mä joskus menen, koska kyseinen herra oli aika iso motivaatio niin kuin mulle ja hyvä ystävä silloin. No sitten siinä kävi kuitenkin, mä treenasin silloin palomies rankkaritesteihin ja treenasin prankkaritesteihin ja siinä oli kävin sitten, mä vedin laivan varusmiehille koulutusta, kamppailukoulutusta ja kävin sitten sukeltajakoululta hakemassa avaimeen ja siellä oli silloinen sukeltajakoulun päällikkö, kenet mun piti se hakea ja hän sitten otti sinne juttu silleen, että sä oot ihan kovakuntoisen näköinen kundi, että kuka sä oot. No sitten me juteltiin siinä hetki ja se sanoi sitten, että on, että just parhaillaan aletaan kasaamaan tällaista erikoistoimintaosastoa. Niin kuin merivoimien erikoisjoukkoja, että oot varmaan kuullut UTI kovasta, että merivoimiin tulee samanlainen. Ja sitten se heti oli semmoinen, että mä olin niin kuin varusmiehenä saanut laivalla tarkkaampujen koulutuksen. Tai Santahaminassa kävin sen tarkkaampujen koulutuksen, mutta boarding-tiimi tarkkaampuja oli mun niin kuin se tehtävä siellä, mihin mä jäin sitten töihinkin. Sitten se sanoi, että tuollaista tarkkaampuja osaamista tarvitaan erikoisjoukkoihin. Että haa ihmeessä testeihin, että meillä on tuossa testit. Ja siitä oikeastaan vasta niin kuin heräsi mun kiinnostus erikoisjoukko, koska en mäkään ollut niin kuin kuullut niistä koskaan mitään. Mä tiesin, että varusmiestaistelusukeltajia ja varusmiesraivaisukeltajia koulutetaan. Ja se on niin kuin siinä. En mä tiennyt, että ammatikseen voi niitä tehdä. Ja mulla heti heräsi kiinnostus siihen, että mä hain. Ja hain sitten sillä treenin pohjalla, mitä mä olin pelastuslaitokselle pelastuskouluun treenannut. Hain myös sinne ja sitten pääsinkin sinne. Että ja sillä tiellä. Että se on oikeastaan niin kuin mun motivaatio sitten oli, että se heräsi heti siinä meidän keskustelun aikana, kun hän kertoi, että tulee ulkomaan operaatioon ja erikoisjoukkoa ruvetaan kasvattaa ja tälleen. Että Suomelle tulee omat erikoisjoukot, niin mua kiinnosti tosi paljon se, että olla osa sitä. Joo, kyllä vain. Millainen uintitausta sulla oli, kun sä päädyit kurssille?
Oletko sä aiemmin nuorempana uinut tai sukeltanut? Tai... En. Se siinä onkin, että yleensä jengi ei hae sinne Upinniemeen taistelusukeltaa kurssille, kun pelkää sitä, että pitää olla uintitaustaa. Joo, siellä on paljon uimareita, mutta se, että siellä on myös paljon, varmaan puolet kurssista on niitä, ketä ei ole uinut aikaisemmin. Ja. On vaan niin kuin kova kunto siinä ja on käynyt uimassa. Mäkin olin treenannut niin kuin sitä pelastuslaitoksen, taisi olla silloin 400 metriä testi, nykyään se on 200 metriä testi. Niin mä olin sitä treenannut, että mä pystyn niin kuin uimaan sen putkeen. Mulla oli hyvä fyysinen kunto, mä juoksin tosi paljon silloin ja kävin tietysti puntilla. Ja niillä pohjilla meni sinne. Et se on tosi selviytymistä, se allaskausi, 6 viikkoa, mikä siellä on. Mm. Tietysti siellä tulee niin kuin koko vuoden aikana paljon allastreeniä ja muuta, mutta se 6 viikkoa on semmoinen niin kuin Hell Weeks, niin Suomen Hell Weeksit, niin kyllä. Se on tosi selviytymistä niillä, ketä ei ole uinut aikaisemmin. Mutta sekin, että siellä kaikki saa osansa, myös ne uimarit, niin ne väsyy ihan samalla lailla kuin, jos me nyt ei pysytä niiden uimareiden perässä, niin uimarit saa todennäköisesti joku työpuvun päälle, millä ne sitten ui siinä vieressä. Että se on vähän niin kuin erikoisjoukot sarjassa, niin siellä Amanda Harkimo ja Sami Jauhojärvi meni rintarinna, vaikka kummallakin ihan eri lähtökohdat ja eri fyysiset kunnot. Kyllä. Se on just se niin kuin idea myös kurssilla ja erikoisjoukkokurssilla ja taistelusukeltaa kurssilla noilla, että jokainen saa osansa. Joo, kyllä vain. Paljon sinne valitaan porukkaa ja saatellaan sukeltaa kurssiin. Täällä oli jossain kysymyksessä mainittu, että terkkarikurssille se on 15 henkeä vuosittain, mutta onko sukeltaa kurssia, vaan samaa luokkaa? Se on about samaa luokkaa. Mä en tiedä yhtään, mitä se on nykypäivänä. Mä oon nyt ollut niin kuin 7 vuotta pois kuvioista kokonaan. Mä en tiedä yhtään, mitä sinne nykypäivänä otetaan, mutta esimerkiksi meidän kurssilla oli 20. Ja siitä sitten taistelusukeltaa kurssilta, niin sieltä isolla kädellä, kyllä jos on aiheellista, niin sieltä pudotetaan kyllä. Siellä ei niinku tekohengitetä, ainakaan silloin vielä ketään, että pysyisi kurssilla, että sieltä kyllä putoaa aika helposti. Ja jos ei se vesi ole esimerkiksi oma juttu, niin joutuu sieltä lähteä tai tulee loukkaantumisia tai mitä ikinä. Sitten erikoisjoukkokurssi, se on kuitenkin niin tiukan seulan läpi, nämä jät päätyy erikoisjoukkokurssille. Ja yleensä siellä on suurin osa erikoisjoukkokurssilla on jo taistelusukeltaja koulutettuja tai laskuvarjojääkäreitä. Kyllä. Niin ne on jo tiukan seulan käynyt, että siellä se pudotusprosentti on paljon pienempi, koska niillä on jo niin paljon päätä ja siellä on poliiseja ja palomiehiä ja vähän vanhempi ukkoja. Niin se, kuinka monta läpäisee sen kurssin, niin se on varmaan niin kuin ihan muutamia putoa sen vuoden aikana. Kyllä. Se, että ketä saa sitten viran, niin se on eri asia. Kyllä, juuri näin. Joo, eli tietenkin kun niin tiukan seula ja tiukan putken läpi on käynyt, niin ei varmasti ole niin kuin siitä haluamisesta tai jaksamisesta kiinni enää, vaan sitten varmaan ne, mitkä putoaa, ne muutama kaveri, vaikka siitä 20, niin on sitten niitä tulee loukkaantumisia tai muuta siinä kurssilla. Joo, just näin. Kyllä vain. No joo, se vähän avaskin sitä, mitä tuolla kysyttiinkin, että kun sinne valitaan näks määrä henkilöitä, että monta niitä läpäsijöitä on ja monta putoa matkalla. Miten jos ajatellaan sitä sukeltajakurssia itsessään, niin mitä kaikkea siellä kokeesteista, niin varmasti sitä vedessä toimimista ja ylipäätänsä niin kuin sitä fysiikkaa viedään aika pitkälle ja sitä henkistäkin puolta, niin mitkä on semmoisia niin kuin isoimpia juttuja tavallaan, mitä voisi tavata sieltä sukeltajakurssin puolella? Sukeltajakurssi, no siellä tietysti se fysiikka on iso osa, mutta siellähän niin kuin, jos taistelusukeltajakurssia miettii, niin siellä on paljon erilaisia aiheita. Siellä tehdään niin kuin vuoden aikana. Siellä on niin kuin helikoptereiden kanssa tehdä asioita ja siellä on paljon harjoituksia. On paljon ammuntaa.
siellä opiskella esimerkiksi niin kuin sukellusfysiikkaa. Ja se oikeastaan niin kuin on vähän enemmän semmoinen niin kuin mä näen sen sellaisena tosi niin kuin kasvattavana vuotena. Ja mikä valmistaa aika hyvin tuohon erikoisjoukkoon ammattiin. Kyllä. Et se on niin kuin se on peruskoulutuskausi erikoisjoukko sotilaalle. Ja on esimerkiksi taistelusukeltajakurssi. Et siellä saadaan niin kuin tiedustelu perusteet niin kuin tiedustelusta ihan tuommoiset erikoistiedustelusta, valokuvaamisesta, partiotoiminnasta, ihan tämmöiset niin kuin kaukopartiotoiminnasta. Ja mä ajattelin, että se on jo niin kuin tavallaan haudattu, mutta nyt se Ukrainan sodan myötä niin on tullut niin kuin uudestaan. Hyvin näkyy esimerkiksi Ukrainan sodassa, kun ukrainalaiset tehnyt iskuja sinne syvälle Venäjän lentotukikohtiin. Kyllä. Niin se on niin kuin kaukopartiotoiminta, en olisi ikinä uskonut, että sitä tulee enää tapahtua nykymaailman aikana. Mutta näköjään sitäkin tarvitaan. Suora toiminta, siellä tulee perusteet siihen, sisätilatoiminta. Suoralla toiminnalla mä tarkoitan niin kuin sabotaasi- ja tuhoamistehtäviä. Kyllä. Sisätilatoiminta on taas sitten rakennuksen sisällä rakennetulla alueella CQB-toimintaa. Eli esimerkiksi kaupunkiolosuhteissa tai jos joku vaarallinen henkilö pitää ottaa kiinni rakennuksen sisällä tai ihan tuhoamistehtävä on rakennuksen sisällä, niin se on niin kuin sisätilatoimintaa, boarding-toimintaa. Nämä kaikki, boarding on taas niin kuin merellä tapahtuvaa aluksen valtausta. Sitä esimerkiksi puolustusvoimissa on alustarkastusosasto, mutta ne ei tee samalla lailla alustarkastusta, tuommoista boardingia, mitä tekee sitten erikoisjoukot. Erikoisjoukothan menee niin kuin väkisin sinne, menee ne sitten helikopterilla sukeltaa, menee ribbiveneen kylkeen ja kiipeä alukseen, niin se on niin kuin sitä, että sinne mennään vaikka niin kuin se ammuttaisi koko ajan, niin siihen mennään niin kuin väkivalloin siihen laivaan. Että se on niin kuin, sitten taas niin kuin boarding-tiimi tekee sitä rutiiniomasta tarkastustoimintaa, mitä esimerkiksi sodan aikana merellä tapahtuvaa, ettei salakuljeteta aseita tai tällaista, niin ne tekee semmoista rutiiniomasta tarkastustoimintaa. Sitten taas jos jotain terrorismin vastaista tai joku pitää ottaa kiinni tai joku pitää tuhota, niin sitten erikoisjoukot tekee sitä, että ne menee niin kuin väkisin sitten jonnekin. Ja niin toi on, noista kaikista tulee niin kuin perusteet. Siellä on ihan, on sanonut ihan helvetisti asioita. Kyllä. Joku helikopterissa laskeutuminen, laskuvarjon hyppääminen, ne on kaikki niin kuin, tehdään ihan perusasioita niin kuin siellä peruskoulutuskauden laskuvarjon jääkärikurssilla ja taistelusukeltajakurssilla. Ja erikoisjoukoissa se viedään sitten niin kuin ammattilaistasolla. Joo. Se on sitä tehdään sitten niin kuin ammattimaisesti. Että kyllä. Että on sitten korkealta hyppäämistä, halo-haho hyppäämistä ja nämä on sitten niin kuin ihan next level, esimerkiksi laskuvarjon hyppäämistä. Kyllä. Joo. Joo, se kuulostaa hyvältä vastaukselta ja varmasti avas myöskin kysyjälle, että mitä kaikkea siellä vastaan tulee. Uintiin liittyen tuli vielä yksi kysymys ihan puhtaasti niin kuin uintitekniikkaan ja uinnin treenaamiseen. Täällä tuli kysymys, että kuinka uinti olisi hyvä treenata, kun tuntuu, että nopeutta ei vain tule. Toi on helvetin hyvä kysymys, koska itsellä on niin kuin sama ollut aina. Se mun uinti on niinku semmoista perusuintia. Mä pystyn niinku uimaan ja sit varsinkin kun on niinku, mä näkisin, että on päätä sen verran, että jos pitää uida 10 kilsaa, niin mä uin sen 10 kilsaa, että ei se niinku siitä. Mutta tosi paskalta se tuntuu. Ja siis uintihan on niinku, se on puhtaasti tekniikkalaji. Se on totta kai se vaatii sitä fyysistä kuntoa ja sen näkee uimareista, että ne on kovasti tikissä ja muuta, mutta se, että miten niin kuin esimerkiksi tuommoisiin testeihin, niin kyllä mä sanoin, että se on niin kuin tekniikkaa. Että sä saat sen niin kuin käsiveron, sä saat sen potkun, sä saat niin kuin sen liuun siihen, sä pystyt niin kuin lepäämään silloin, kun sä oot tehnyt. Että se ei ole semmoista niin kuin pelastusuintia, selviytymistä, se uinti, niin sitä vaan pitää niin kuin sitä tekniikkaa. Ja se itse asiassa paranee tosi hyvin siellä
taistelusukeltaa kurssilla sen 6 viikon aikana, niin sitä huomaa, että sitä, niin kuin, siellä tulee uitua niin paljon. Joo. Siellä tulee oltua niin kuin, yleensä sen kurssin aikana, just sen 6 viikon aikana, niin siellä tulee niin kuin aamutreeni, mikä on yleensä altaalla. Se on semmoinen 45 minuuttia tunnin kestävä aamutreeni. Sitten altaasta pois ja aamupalalla ja sitten on jotain koulutusta aamupäivää ja iltapäivää mennä altaaseen, missä niinku treenataan sitten niitä taistelusukeltaan juttuja, mutta siellä on aina niinku semmoista allassikaa niin sanotusti. Ja se kestää 4 tuntia allaskoulutukset. Et siinä tulee niinku 5 tuntia päivästä tavallaan vietettyä altaassa, niin se menee tosi paljon eteenpäin. Ja tämäkin todisti vaan sen, että uintitekniikkaa se paranee uimalla. Kyllä. Siihen ei ole niinku oikotiet onnea. Tietysti jos ottaa jonkun uimarivalmentajan tai niinku ketä osaa valmentaa uintia. Osaa vähän katsoa sitä käsivetoa ja osaa vähän katsoa sitä potkua ja miten sitä pitäisi treenata. Ja sekin on niinku tosi tärkeää, että mulla on aina potku ollut esimerkiksi semmoinen, että mä en saa mitään tehoa tuolta jaloista irti. Kyllä. Jos jotain lautapotkuikin lähtee tekemään, niin mä oon suunnilleen paikallaan siellä. Mulla on niinku yläpellis kaikki se voi, mitä mä käytän uintiin. Kyllä. Se on hirveä selviytymistä kyllä siellä kurssilla, mutta sen pystyy pääsemään läpi kyllä. Kyllä. Miten kurssin aikana, teitä tietenkin testataan paljon siinä, muun muassa se uimisenkin osalta varmasti, mutta tuleeko sieltä niin kuin kouluttajille tipsejä, jos ne huomaa, että hei, siellä on se kokeilas nyt sitten, millä huomataan, että no et, sillä on ihan perustekniikka ok, mutta joku juttu vaikka siihen potkuun tai käsivetoon tai muuhun, että voisi antaa tipsin siitä. No en voi sanoa kyllä, että siellä tulee mitään. Siellä vaan niin kuin siis keskitytään siihen kouluttamiseen, ei mihinkään uintitekniikkaan. Että se ja mitä paskemmalta siellä tuntuu, niin sitä paremmin kouluttaja on päässyt niin kuin omaan tavoitteeseensa niin kuin siltä osin, että sitten on erikseen ne aamutreeni. En mä voi sanoa, että sielläkään mitenkään niin kuin sitä uintitekniikkaa opetetaan tai katsotaan yksilöinä sitä. Että siellä, niin kuin, siellä voi olla, että se aamutreeni on silleen, että tehdään lautapotkuja ja nyt 200 metriä lautapotkuja, muistakaa käyttää lantioa, että se potku lähtee täältä lantiosta. Ja tälleen näin, että pitäkää nilkat suorina. Ja, niin just tuommoisia tiipsejä sieltä tulee, mutta ei sitten mitenkään, että hei Janne, sulla on vähän nyt toi nilkka tuollaisessa asennossa, niin nyt vähän muuta sitä, niin tuommoisia ei sieltä kyllä tule. Kyllä, kyllä. Miten sä näet, että olisiko se hyödyllinen, että tänä päivänä siihen myös kiinnitettäisiin, koska vaikka testataan ja vaikka halutaan kurjuutta maksimoidakin, niin kuitenkin sitten jos ajatellaan sitä tehokasta taistelijaa sen kurssin jäljiltä, niin totta kai paljon tulee uintia ja sitä tulee treenattuakin ja se paranee niin kuin sanoitkin, mutta olisiko se sun mielestä hyvä lisä ehkä jopa sinne kurssille? Mä näkisin, että ei. Kyllä sille on niin kuin oma paikkansa. Ja. Oma paikkansa sille, että se, niin kuin sen koulutuksen aikana ei mun mielestä, niin kuin, koska se mikä tuossa erikoisjoukot sarjassakin niin kuin tulee niin kuin hyvin esille ja mä toivot ihmiset sen hiffaskin, että me ei niin kuin anneta itsestämme kouluttajana ainakaan alkuvaiheessa niin kuin kauheasti semmoista, jaeta semmoista empatiaa. Mm. Ja tämä on se, että jos me niin kuin otetaan jotain yksilöitä sieltä ketään, esimerkiksi jotain Amanda Harkimo siinä ohjelmassa oltaisiin menty tsemppaan, että hei sä pystyt tähän ja nyt vaan niin kuin juokset, että korjaa vähän tuota sun juoksuryhtiin tai jotain vastaavaa, niin saat vähän lennokkaampaa askelta tai jotain tällaista. Jos me oltaisiin oltu heti empaattisia, me oltaisiin enemmän oltu niin kuin Amandan puolella. Kyllä. Kun se, että me sitten jotain Jauhojärveä sitten taas lytätään, koska me tiedetään, että se on henkisesti ja fyysisesti jo helvetin kova. Kyllä. Niin sitten se on, me oltaisiin asetettu ne eriarvoiseen asemaan. Kyllä. Että me ollaan niin kuin tuommoisessa peruskoulutuksessa jokainen on samalla viivalla. Ihan niin kuin kaikki. Ja toiselle vaan se paska fiilis tulee enemmän vastaan kuin toiselle. Kyllä. Ja se, että se kuuluu siihen koulutukseen, että me ollaan semmoista niin kuin tasaisen harmaita kusipäisiä niin kuin kaikille. Kyllä. Että se ihminen poimii positiivisia asioita, silloin kun on kurjaa, niin se poimii positiivisia juttuja niin kuin pienistäkin asioista. Se, että joku kouluttaja hymyilee sulle tietyssä paikassa. Esimerkiksi jonkun suorituksen jälkeen, niin
se voi luoda sulle heti semmoisen fiiliksen, että vitsi, mä oon niinku vahvoilla. Kyllä. Että toi niinku hyväksyy mut. Niin semmoiset niinku pyritään jättämään niinku kokonaan pois. Kyllä. Siitä, että me ei anneta niinku mitään tavallaan niinku positiivista feedbackia, ellei siihen ole niinku aihetta. Kyllä. Oikeasti. Just. Eli tavallaan, jos saatetaan tuohon kysymykseen peilaten, niin ennen kun hakeutuu, niin kannattaa treenata ja ottaa vaikka se uintivalmentaja siihen messiin. Ja ehdottomasti. Varmasti sitten jos pääsee niin sanotusti työhommiin saakka, niin siellä varmasti sitten pääsee kavereiden kanssa treenaamaan. Ja siellä on varmasti niitä taitaviikin uivareita, jotka voi niitä tipsejä sitten työporukasta antaa. Että hei, et nyt on se hetki, kun päästään treenaamaan sitä tekniikkaa vaikka enemmän. Joo, ja tämä on just nimenomaan näin. Ja sitten me ainakin erikoistoiminta-osastossa, niin meillä oli niinku semmoinen joka aamunen treeni. Kyllä. Jos me oltiin vaan tuo kasarmin olosuhteessa, niin kuin treenattiin perustreenaamistaan, mutta mitä ikinä, ei ollut harjoituksia, ei ollut operaatioita muita, niin vietittiin tuolla kasarmilla ja treenattiin, niin sitten meillä aamu alkoi aina tällaisella parin tunnin liikuntasetillä. Kyllä. Siellä on kovat kuntovaatimukset, niin työnantaja mahdollistaa sen muutaman tunnin treenin päivässä. Ja se alkoi 8:00 ja 10:00 piti olla sitten jo menossa niin kuin toiseen harjoitukseen, oli se ammuntaa tai mitä ikinä se nyt olikaan, niin kyllä. Sukeltamista. Niin. Me usein treenattiin kimpassa tuommoista uppopalloa. Joo. Mentiin pelaa uppopalloa ja sehän on niin kuin tosi hyvää uintitreeniä. Ja siellä kaikki uimarit ja kaikki niin kuin otti sekaisin ja vedettiin uppopalloa vankilasäännöllä. Ja se oli kyllä niin kuin, se on ihan helvetin hauskaa. Kyllä. Se on ainut oikeastaan pallopeli, mistä pidän. Just näin. No joo, vähän tuohon seuraavaan kysymykseen voisin jo alustaa tätä. Eli kysymys oli, että onko Suomen erikoisjoukko tehnyt operaatioalueella paljon muiden maiden erikoisjoukkojen kanssa yhteistyötä. Niin viime jaksossa itse asiassa puhuttiin, eli jakso 5, kannattaa ottaa Spotifysta haltuun. Eli siinä vähän avattiinkin Jannen kanssa tätä viimeksi. Ja kertauksena ehkä voisi varmaan sen verta mainita, että kyllä, ja vaikkei vielä Natossa ollakaan, vaikka sitä ollaan tässä pitkään jo odoteltukin, niin pitkään on ollut NATO-yhteen sopivuus myös erikoisjoukkoilla. On, joo. Et jo silloin, siis varmaan 2010 tai jopa aikaisemmin, Suomen erikoisjoukot on NATO-evaluoitu. Eli tavallaan niin kuin NATO hyväksytty ja meillä on samat standardit muiden maiden kanssa ja samanlainen koulutus ja perusasiat on ihan samanlaista. Eli pystytään sekoittamaan ryhmiä, oli tehtävä mikä tahansa. Että se on niin kuin se NATO-evaluoinnin idea periaatteessa, että osataan luottaa toisten tekemään työhön. Ja luotetaan siihen, että kaikki tekee samalla lailla. Kyllä. Sitä duunia. Tästä muuten itse asiassa nousi itselle yksi kysymys tuohon liittyen, just kun mietitään tuota kansainvälistä yhteistyötä muiden maiden joukkojen kanssa, niin mun ymmärtääkseni, saattukin korjata, jos se on väärässä, mutta tämä täysin omana ajatuksena, eli kun ollaan sillä omalla porukalla, eli Suomi-porukalla liikenteessä, niin komentokieli on suomi, mutta sitten tietenkin, jos siinä on muiden maiden joukkoja, niin se vaihtuu saman tien englanniksi, niin kuinka paljon testataan esimerkiksi kielitaitoa erikoisjoukkoon verrattuna? No meillä oli se kansainvälinen kielikoulutusviranomais, mikä tämä nyt on, tämä virkamies englanti piti suorittaa. Kyllä. Joo. Mutta se ei ole mikään kynnyskysymys ainakaan aikaisemmin ollut. Et nykyään jengi puhuu tosi hyvää englantia, niin kuin kaikki oikeastaan nuoret. Ja mä huomasin jo sen silloin, kun alkoi tulemaan nuorempia ja nuorempia koko ajan yksikköön, niin niillä on niin koko ajan on niin englannin kieli paljon vahvempi kuin sitten aikaisemmilla esimerkiksi itselläni. Että ei sitä oikeastaan niin testata, että pitää sitten käydä ne virkamiesenglannit ja siitä tulee siinä duunin aikana kyllä. Että kansainvälisiä harjoituksia on paljon ja tosiaan yhteistyötä operaatioissa ja muissa, niin sitä tulee käytettyä sitä englantia jonkun verran siellä. Joo, ei testata. Mutta vielä tuohon edelliseen kyssäriin, niin operaatiossakin meillä oli aina, me tehtiin paljon yhteistyötä. Et on se sitten ollut Somalia, Irak ja Afganistan, niin niissä on kaikissa ollut niinku yhteistyömaita aina. Ja yhdessä operaatiossa, tämä Afganistanin operaatiossa, meillä oli aina ruotsalaisia oli tiimissä mukana.
ja Sogin kavereita, että se on kyllä siellä sitten tietysti Jenkkien kanssa paljon. Sehän oli oikeastaan Jenkkien pyörittämä se koko Afganistanin operaatio. Kyllä. Ja myös Irakin operaatio, niin ne on totta kai niiden kanssa tulee tehtyä paljon yhteistyötä. Sittenhän siellä on muita maita, Norjaa, ihan brittejä, tosi paljon eri kansallisuuksia. Niin kyllä siellä tulee tehtyä paljon yhteistyötä. Ja harjoituksissa sitten tietysti niin kun harjoitukset on semmoisia, että erikoisjoukoilla kansainväliset harjoitukset, niin siinähän me tulee niin kun ympäri maailmaa samoihin harjoituksiin tiimejä, mitkä treenaa sitten. Ja jos tehtävissä, harjoitustehtävissä on sitten silleen, että esimerkiksi suomalaiset ja turkkilaiset hoitaa tuon tehtävän nyt kimpassa ja seuraavana päivänä suomalaiset ja britit hoitaa tuon kimpassa. Ja sitten katsotaan, siinä pääsee vähän vertailemaan niin kuin omia taitoja ja tiimityöskentelyä ja kommunikointia ja kaikkea sitä oppii tosi paljon, kun näkee niin kuin muilta. Kyllä. Ja siis suomalaiset on tosi hyvin. Joo, kyllä. Joo, sitä käytiin. Taisin kysyäkin itse asiassa viime jaksossa silloin, kun tästä keskusteltiin, että miten me vertaudutaan tuonne muihin, niin edelleen ollaan samaa mieltä. Eli ollaan vahvoja ja se näkyy myöskin ulospäin, että tehdään oikeita asioita. Ja vähän puhuttiin itse asiassa viime jaksossa siitä Ukrainan sodankin tilanteesta ja siitä, että kun suomalaisia kouluttajia tuolla maailmalla on sitten ukrainalaisia kouluttamassa, että ollaan oikeita asioita jo varusmiehellekin koulutettu ja näin. No joo, siitä hyvänä jatkumona, mikä on yksittäinen tärkein ominaisuus erikoisjoukko-operaattorilla? Täältä tuli tämä kysymys Kantolan Petteriltä, eli Top Gun miehiä, niin mikä on tärkein ominaisuus erikoisjoukko-operaattorilla? Kyllä mä sanoisin, että semmoinen niin kuin periksi antamattomuus ja rauhallisuus, kyllä se niin kuin korostuu kaikilla, ketä siellä on niin kuin duunissa. Et sit niinku voi tietysti olla semmoisia vähän vilkkaampia kavereita niinku ulosanniltaan ja muuta, mutta sitten kun ruvetaan niinku tekemään töitä ja varsinkin jos jotain sattuu, niin sitten on se tietty rauhallisuus siellä. Että. Ja, kyllä vain. Eli rauhallisuus ja periksiantamattomuus löytyy sitten sieltä. Mikä on pelottavin tilanne, mihin olet joutunut erikoisjoukko-operaattorina tai töiden puolesta joutunut? Pelkoahan on tietysti erilaisia, että kuoleman pelkoa tai jotain korkean paikan kammoa, tai, niin niitä on kyllä paljon erilaisia tilanteita, missä on miettinyt, miten tämä tilanne päätyy. Mutta varmaan kuitenkin siis kaikista jotenkin varsinkin näissä tilanteissa, jos tulee joku kontakti operaatioissa tai vastaavaa tulee joku kontakti, niin sitten ne on kuitenkin tilanteita, missä luottaa niin paljon siihen ympärillä olevaan jengiin. Ei silleen niin kuin pelota ne. Että. Mutta sitten taas harjoitusolosuhteissa on käynyt paljon semmoisia läheltä piti tilanteita, että on oikeasti miettinyt, että mitenhän tämä tilanne päättyy. Ja luojan kiitos, ei ole koskaan sattunut mitään. Esimerkiksi jotain boarding harjoituksia on ollut, missä on ollut tosi läheltä piti tilanteita. Että on saattanut mennä niin kuin ukkoa putoa tikkailta tai sitten pimeällä yöllä niin tikkaa tirtoo laivan kannelta ja sitten se vie ukkoa pohjaa kohti. Ja no itsellä on ollut semmoinen, mun tulee elävästi kyllä mieleen yksi IED-keissi tuolta operaatiosta, mikä on mulle puretunut kyllä tuonne päähän aika hyvin, että me jouduttiin ajaa yhden IED päältä, että me tiedettiin se paikallinen tiedustelu, se oli vaan niin kuin sieltä ei kohdealueelta ei ollut mitään muuta pois reittiä silloin ja meidät oli blokattu sinne ja myöhemmin jouduttiinkin sitten kontaktiin niiden kanssa. Ja mutta sitten se, että ajettiin sieltä kohdealueelta pois, kohden rakennukselta pois, niin sitten sieltä tuli yksi tie pois ja siinä oli IED kaivettu siihen tiehen ja meidän vaan piti ajaa siitä niin kuin yli. Ja.
ja meidän piti päästä sieltä, koska pimeä laskeutui sinne. Me ei voitu jäädä sinne. Meitä oli 6 autoa. Mä olin siinä ensimmäisessä autossa kuskina ja kyllä siinä se on aika elävästi muistunut mieleen, että sun puristaa pakaroit yhteen ja koko ajan saa ruotsalaiset lennukilta. Silloin kyllä ruotsalaiset UAV-kaverit mukana, niin ne näki lämpärillä sen kaivetun kohdan siinä ja näki, missä kohtaa se suunnilleen on, mutta sitten koittaa itse ajaa omat renkaanjäljet silleen, että ei niinku osuisi siihen kyllä kaivettuun kohtaan, niin se kyllä se on hyvin purautunut tuonne omaan päähän. Sitten on myös yksi sukelluskeissi, mikä on, meillähän oli niinku paljon tavaraa mukana sukelluksella aina. Ja tämä oli ihan harjoitus, että meillä oli ruotuköyttä, missä me ollaan koko partion niinku yhteydessä toisiimme. Ja oli paljon köyttä ja oli paljon liinoja ja aseissa remmejä ja kaikkia tällaisia. Me sitten tietysti kun rantauduttiin, niin me koitettiin aina irrottaa itsemme kaikista köysistä ja jättää laitteet pohjaan. Ja siinä vaiheessa, kun me noustaan ylös, niin meillä on niinku ehkä reppu selässä ja ase. Kyllä. Ja kaikki muu on jäänyt sinne pohjaan. Ja mun kävi sitten kerran silleen, että mä olin niinku ruodus viimeisenä. Mä näin, että siinä katsotaan aina, silleen pidetään niinku tuntumalla etumaista jätkää, että kun siellä tykkönen lähtee pintaan, niin kakkonen lähtee heti perässä ja ottaa suukapula pois ja sitten niin hengitetään sitä happea. Niin otetaan se suukapula pois ja sitten lähdetään sukeltaan. Ja sitä ennen sä oot varmistunut siitä, että sä et ole missään kiinni. Niin mä olin siellä viimeisen kaverina ja sitten etumaiset lähtee tälleen pois. Ja nyt mä tunsin, että no niin, nyt mun etumainen kundi lähti siitä ja mä lähden heti perään. Ja otin suukapula pois ja lähdin sukeltamaan siitä. Ja sitten mä tunsin, että mä oon nyt niin kuin jossain kiinni. No sitten tietysti rupesin siinä kattoon ja ei helvetti, että mä en tunne. Siellä oli niin paljon sitä köyttä ja kilkettä ja kalketta siellä pohjassa. Ja just sillä hetkellä oli tosi paljon. Me oltiin boardin tehtävällä oltu ja siellä on tikkaita ja köysiä ja kaikki tällaisia. Niin mulla oli sitten yksi niin köysi mennyt tavallaan niin semmoisen loopin ja mä olin mennyt niin pään ympäri. Sitten kun mulla on niin kapulaa suussa ja siellä on koko partio kamat siellä pohjassa, niin sä pystyt niin niitä kamoakaan nostamaan siellä pintaan. Ne on vaan niinku apnoe hapella, koita selvittää sitä sotkua sun kaulaa ympäriltä pois. Kyllä mulla kesti siinä tosi pitkään. Siellä niinku frendit jo odotti pinnalla. Sitten kun pääsi pintaan, niin oli se, että veti happea, niin miettikin, okei, no me mietittiinkin, että mitä helvetti siellä tapahtuu, kun sä et tuu pintaan. Toi oli semmoinen, että silloin mietti kyllä siellä pohjassa, että jumalauta, että oikeasti nyt mä en vittu saa tätä, että rupeaisi kohta puukkoviin uuhun, että mä alan selvittää sotkuita omalla puukolla, että irrottelee kamoja ja muuta. Kyllä. Miten jos ajatellaan sitä IED-keissiä tai sukelluskeissiä tai ylipäätänsä taistelukosketusta, missä niinku mahdollisesti ja todennäköisestikin jopa se vastapuoli on puhua kohti, niin tuleeko siitä semmoinen perus leffameiningistä, että lähtee se suurin piirtein filminauha pyöriin päässä, kun sitä nyt on aika lähellä? Vai onko se vaan, että se fokus on yhä niin kuin tiukemmin siinä, että sä teet sen, mitä sulle on koulutettu ja mitä olet treenannut aina? Kyllä se on tiukasti siinä tilanteessa. Ei siinä niin kuin pysty kyllä mitään muuta alkaa miettimään. Ainakin itsellä se on ollut kyllä, niin kuin, että puhtaasti siinä niin kuin työn tekemisessä silloin, että on se sitten kontakti ollut tai just noin, että ei siinä mitään. En mä tiedä, rupeeko se filminauha sitten pyörii, kun rupeaa älli lähteä mäelle siinä, kun selvittelee kyllä niitä sotkuja siellä pohjassa. Mutta kyllä. Mut varmaan voisin kuvitella, että tilanteen jälkeen on ainakin tosi vahvasti sille, että oho, että tulee muuten lähelle. Joo, siinä kyllä tietysti kaikkihan noin niin kuin jää mieleen. Onhan ne jäänyt mullekin mieleen. Että, siinä oli pelottavimmat kokemukset. Mites sitten, tuolla tuli rauhanturvaamiseenkin liittyen itse asiassa kysymys, otetaan se tähän väliin. Mennään kevyellä tähän väliin. Eli harkitsitko joskus lähteväsi rauhanturvaajaksi? Ihan puhtaasti rauhanturvaoperaatio. Siis rauhanturvaoperaatiot, ne on hyviä operaatioita. Ei siinä niinku mitään. Uran aikana mä en harkinnut lähteväni. Koska
se on kuitenkin niin erilaista, mitä tuo erikoisjoukko-operaatiot on. Se on enemmän rauhan turvaaminen, on semmoista lipun näyttämistä ja sitten pelataan aika varman päälle kuitenkin niin kuin rauhanturvaoperaatiossa, että ei sieltä niin kuin Suomi halua, että sieltä jengi tulee arkus takaisin. Kyllä. Et oli esimerkiksi niin kuin Afganistanissa alueita, mihin rauhanturvaajia ei lähetetty ollenkaan, niin sitten ne on taas niitä paikkoja, mihin ammattilaisia pystyy lähettämään. Kyllä. Ja lähetetäänkin. Että siellä saadaan tehtyä sitä samaa työtä, mitä sitten tehdään niin rauhanturva-alueella. Niin mutta siis nykypäivänä, kun olen prankkarina ja olen pois tuosta niin erikoisjoukkoskenestä, niin olen miettinyt rauhanturvaoperaatiot. Jos tulee jotain hyviä operaatioita, niin totta kai. Et ne on kuitenkin niin ulkomailla, tehdään töitä paikallisten kanssa, ollaan sotilastehtävässä, mitä vaan voi sattua. Ja onhan ne, niin kuin, siis niissä on niin kuin se ylläpito yleensä, jos Suomi osallistuu johonkin operaatioon, niin siellä on joku isompi maa järjestänyt sen operaatio. Sinne mennään osaksi isoa joukkoa, niin siellä on niin kuin fasiliteetit on kunnossa, siellä on niin kuin helvetin hyvät kuntosalit, siellä on hyvä ruoka. Se, että jos semmoisessa paikassa on niin kuin vuoden, puoli vuotta, niin siellä voi ottaa itse semmoisen kuntokuurin ja ottaa itsensä niskasta kiinni, että nyt, jos vaan sen haluaa tehdä. Kyllä. Saada niin sanotusti vuodessa itsensä timanttisen kuntoon, niin rauhanturvaoperaatiothan on niin kuin tosi hyviä sitä varten. Joo, kyllä vain. Jees. No hei, sitten on vähän tiukempi kysymys vielä tähän väliin. Katsotaan, olisi meillä vielä tuohon operaattoripuolella. Oli siellä muuta, mutta otetaan toi tiukempi tuosta välistä. Eli onko operaattorin tehtävät jättänyt traumoja ja millaisia ajatuksia, kokemuksia tai merkityksiä tuo PTSD, eli Post Traumatic Stress Disorder, eli traumaperäinen stressihäiriö? No itse en voi sanoa, että on niinku ollut. Että on tietysti niinku jättänyt jälkiä, on joutunut juttelemaan ja operaatioiden jälkeen juteltiin psykologeille ja on sen jälkeenkin. Et ei, siinä ei ole niinku mitään ja valtaosa ihmisistä käy. on asioita, mitkä on niinku jättänyt jälkeensä erikoisjoukkouralta ja on sitten taas niinku, mä oon huomannut selkeästi, että palomiesura on vain vahvistanut niitä. Kokemukset prankkarinakin, niin on semmoisia, että on pitänyt käydä juttelemaan, mutta en mä niin kuin laske tätä niin kuin posttraumaattisesti stressiksi, koska mä oon myös nähnyt sitä, mitä se on ollut operaation jälkeen, että siinä menee kuulla kyllä tosi jumia. On ollut niin kuin joukkuekavereilla ja frendeillä, kenen kanssa ollaan oltu sama operaatio, niin on ollut sitten posttraumaattisen stressioireita sen jälkeen. Kyllä sitä on niin kuin suomalaisilla, kyllä sitä on niin kuin erikoisjoukkosotilailla ja sitä on myös poliiseilla ja sitä on myös palomiehillä. Ja sanoin, että pystyttäisiin, meillä oli aika hyvin asiat tuolla erikoisjoukossa. Sen osalta. Kyllä. Mä oon itsekin sain semmoisen koulutuksen operaatiot varten, tuohon debriefing ja defusing tilaisuuksien vetämistä varten koulutuksen, ja ne oli tosi hyviä, ja me otettiin se vakavissaan, että sitten taas jossain pelastuslaitoksella, jos mä mietin niin kun ja rupean vertailemaan, niin pelastuslaitoksellahan on tilanteita tosi paljon, erityisesti Helsingin pelastuslaitoksella, missä niin kun stadistapa sattuu ja tapahtuu paljon juttuja. On paljon elvytyksiä ja mullekin on sattunut monta päivää silleen, että mulla on niin kuin monta elvytystä samana päivänä ja se on tosi niin kuin kurja katsoa sitten, kun ihmiset menettää läheisiä ja kyllä. Muuta. Että kyllä se niin kuin, nekin tilanteet niin kuin purautuu itselle tuonne päähän, että sitten kun pelastuslaitokselle esimerkiksi mietitään, että se hoidetaan hyvin, se posttraumaattisen niin kuin stressin hoito ja ylipäätään tuommoinen jälkipuoluasiat, niin ei hoideta. Mä oon nähnyt paljon parempaa. Ja nimenomaan rivissä olevien kundien henkistä niin kuin purkua ja palautumista, niin sitä ei hoideta juuri niin kuin oikein mitenkään. Kyllä. Et sit siellä on tiettyjä työpajoja, mutta se, että sun pitää niin kuin itse ilmoittautua niille työpajoille,
niin semmoinen ihminen, ketä tarvii apua, niin oikeasti tarvii sitä apua, niin se ei ilmoittaudu minnekään työpajolle itse. Mm. Et kyllä se niinku on jo niin syvällä syvissä vesissä, että ei se sen pitää väkisin viedä sinne tai sen pitää se pitää olla helposti saatavilla se apu. Esimerkiksi työterveydessä. Kyllä. Se sitä mitä mä ihmettelen niinku pelastuslaitoksella, että työterveydessä ei puututa siihen niinku mitenkään. Mä en ole mun uuden vuoden palomiehen uraa aikana niin mulla ei ole työterveydessä kysytty kertaakaan niinku siitä, että miten sä oikeasti voit. Niin, toi on mun mielestä niinku tavallaan huonosti hoidettu, vaikka siellä tietynlaisia tosi hyviä Mental Fit Fire muun muassa niin on tosi hyvä tapa niin kuin purkaa sitä, mutta se on vaikeasti saatavilla. Joo, eli niin kuin, jos ajatellaan vaikka jotain perinteistä vuositarkastusta siellä työterveydessä, siellä on sitten ne spirometriat ja muut. Joo, kyllä kaikkeen testataan. Muuhun keskitytään, mutta siihen henkiseen hyvinvointiin, mikä mun mielestä on tärkein asia, niin siihen keskitytään. Joo. Sä pystyt sanoa äijästä niin kuin silmämääräisesti, että voiko se niin kuin hyvin. Mm. Kyllä. Niin kuin, varsinkin niin kuin fysiikan puolesta, niin mun mielestä siihen kiinnitetään liikaa. Et jos niin kuin prankkari sanoo, että pystyy hoitamaan omat duuninsa ja on niin kuin fyysisesti hyvässä kunnossa, mm. ettei ole hengityksen kanssa mitään ongelmia, koska kukaan ei niin kuin sille peittele siellä omia oireita tai sairauksia, kyllä. Niin se pystyy niin kuin lekuritarkastuksen hoitaa niin kuin kohtuu silmämääräisesti. Ainakin itse pystyisi jopa tällaisen niin kuin palomiehen. Yksinkertaisen palomiehen niin kuin matikalla mä pystyisin hoitamaan niin kuin sen, että mä katson, että äijä on kunnossa, pystyt hoitamaan duunia, jes, katsotaan nämä pakolliset EKG:t ja verikokeet ja kaikki tällaiset. Ja se on niin kuin siinä, että sit keskityttäisiin, niin kuin, jos ton hoitaisi 15 minuutissa, niin sitten se loppu 45 minuuttia käytettäisiin siihen, että miten sä oikeasti voit. Kyllä. Koska sen näkee vanhoista palomiehistä selkeän eron siinä, että niitä on kyllä positiivisuus niin kuin kadonnut aivan täysin. Joo, voin vaan kuvitella. Siihen aikaan ei hirveästi debriefingia tunnettu, että se on ollut se perinteinen kotsupullo ja saunan laute, että sen jälkeen on hävinnyt värit maailmasta. Joo, niin. Just näin. No hei, sitten kevyitä hommia vielä loppuun tuohon erikoisjoukkopuoleen. Eli paras taistelu mua on Mean Ready to Eat, eli MRE, niin mikä on ehdoton suosikki? Tämä on ollut aina itselle semmoinen niin kuin aika lähellä sydäntä tämä asia, kun on niin kuin pitkiä maastopätkiä tai jossain operaatiossakin. Me oltiin niin kuin viikkoja ulkona. Me ei oltu tosiaan niissä rauhanturvafasiliteeteissa. Niin me syötiin näitä kettavoonia siellä. Tai sitten tehtiin itse safkaa. Otettiin niin kuin raaka-aineita, tehtiin siellä. Ja. Maastossa ennenkin oli tosi yksinkertaisia tyyli, jotain pastaa tai jotain. Että nekin oli semmoisia niin kuin saatiin viikon aikana tehtyä 2 kertaa vasta, niin se oli niin kuin se juttu. Kyllä. Mutta parhaita kenttämuonia, mitä mä oon niin kuin syönyt, niin on ehdottomasti norjalaiset realimuonat. Ne on vaan, niin kuin, en tiedä onko tänä päivänä vielä, mä syön niitä edelleenkin, jos me lähdetään niin kuin vaeltaan perheen kanssa tai jotain, niin norjalaiset on niitä, mutta tuossa on kyllä nähnyt kaiken näköistä uran aikana ja kokeillut kaiken näköisiä tällaisia bullet miilejä ja jenkki muonia ja nehän on ihan hirveet. Tai siis tosi dynyjä, semmoisia, että jotain vakuumia pakattuja hampurilaisia tai jotain nachopleitteja, niin ne ei ole kyllä sotilaan ruokaa ollenkaan. Se näkyy kyllä niistä jenkkisotilaistakin, mutta norjalaiset, niissä on kaikki ravintoarvot on niinku ihan timanttiset, ne on tosi semmoisia niinku energiapitoisia ruokia, mutta sitten myös maistuu niinku hyvälle, että siellä on liha on lihaa ja perunamuusi on perunamuusi, että ne on vaan kyllä ihan ykkösiä. Mutta se, että mikä maku niistä on, niin mä muistan joku beef stew, se oli kyllä ihan suosikkeen. Lamp Mulligan. Se oli hyvin. Joo. Kyllä vain. No hei, sitten vielä yksi kysymys erikoisjoukkopuoleen. Silloin kun olit
erikoisjoukko-operaattorina, niin tuliko ikinä semmoista fiilis, että kumpa pääsisi siisteihin toimistohommiin? Ei tullut kyllä silloin, eikä mulla oikeastaan vieläkään ole semmoista, että nyt on ehkä niin kuin viime vuosina alkanut miettiä, että olisi siisti saada niin kuin eläkeduuni, missä pystyisi olemaan niin kuin eläkeikä asti, mutta silti nuo kenttäduunit niin kuin vetoo tosi paljon. Et mä oon miettinyt, että joku turvapuolen, turvallisuusalan henkilösuojaustehtävät, semmoista niin kuin diplomaattiturvaa, niin se olisi niin kuin itselle semmoinen niin kuin unelma. Et siinähän on niin kuin toimistoduunia aika paljon. Kyllä. Et se itse turvaaminen on, se on niin kuin murto-osa sitä työtä. Et kaikki niin kuin valmistelut ja reittivalmistelut ja tällaiset turvallisuussuunnittelu ja asiakkaan kanssa yhteydenpito ja sitten taas niinku kohteiden kanssa yhteydenpito ja valmistelut. Ja siis se vie ihan tuhottoman paljon aikaa siitä, että sitten kun käydään tekemään se kuperkeikka sen asiakkaan kanssa, niin sehän on niinku tosiaan niinku 10% siitä koko diplomaattiturvan lähisuojan tehtävistä. Et kyllä. Et se on kyllä varmaan semmoinen, sehän on niinku siistiä sisätyötä niin sanotusti, mutta pääsee kentälle sitten tekemään sen 10%, niin se on varmaan semmoinen unelma, mitä mä haluaisin tehdä niin kuin jatkossa. Ja siitä kohti ollaan kyllä niin kuin menty tai jotain semmoista, että tai sitten mä oon itse osakkaana turvallisuusalan firmassa Takana Oy:ssä. Tehdään tapahtumaturvallisuutta ja tästä oli viime jaksossa muistaakseni puhettakin. Että, kyllä. Että tapahtumaturvallisuus on iso osa, mutta sitten myös ulkomailla on paljon tehtäviä tehdä diplomaattiturvaa tai tämmöistä ylipäätään niin kuin henkilösuojausta ja vippisuojausta, artistiturvaa. Niin se on varmaan se, mitä mä niin kuin halusin tulevaisuudessa tehdä niin kuin omalle firmalle duunia, mistä on iso osa myös toimistoduunia, tai onkin. Kyllä, juuri näin. No hei, siitä päästään hyvänä jatkumana erikoisjoukot TV-sarjaa ja sen verran täytyy mainita kuuntelijoita, vaikka tietenkin olette kaikki valveutuneita kansalaisia ja tiedätte, että toinen ensimmäistä neloselta tulee sitten ensimmäinen jakso ja taisi olla vielä kello 21, eli toinen ensimmäistä kello 21 tulee sitten ensimmäinen jakso erikoisjoukot TV-sarjasta. Kyllä. Sarjasta pihalle, niin siihen liittyen tuli myös muutama kysymys. Lähdetään tämmöisellä helpolla liikenteeseen. Että ärsyttääkö kouluttajan roolissa, jos näkee, että joku ei yritä täysillä tai ei ole tosissaan? Totta kai se ärsyttää. Se niin kuin, varsinkin tuossa niin kuin ympäristössä. Tuossa kun valmentaa esimerkiksi CrossFittiin ja siinäkin on osakkaana CrossFit voimassa, niin siinä nyt ei tietenkään. Se on ihan erilainen ympäristö ja ihmisellä on niin kuin eri moodi, on ollut raskaita työpäiviä tai on ollut muuten kuluttava viikko tai jotain muuta, niin siinä ei, niin kuin, ei voi puskea ihmisiä eteenpäin, koska sitten se niin kuin oma stressikapasiteetti, se syö entistä enemmän sitä, että jos jollain on stressi ja sitten siellä vielä joku valmentaja huutaa korvaa tuolla, niin kuin, kun sä menet viettää sitä päivän parasta hetkeä sen kuntosalille, niin se vaan lisää sitä stressikapasiteettia ja vitutuskäyrä kasvaa ja todennäköisesti lopettaa jäsenyyden. Et se on huono asiakaspalvelu. Mutta sitten taas niin kuin toi esimerkiksi erikoisjoukot sarjana tai sitten erikoisjoukkokurssi. Et jos siellä ei joku, silloin kun pitää antaa niin kuin yleensä tehdään selväksi se, että mikä on yksilösuoritus ja mikä on ryhmäsuoritus. Ja jos me halutaan, että se on niin sanotusti all out exercise, että se on niin kuin, sun pitää antaa kaikkes siinä. Niin jos siellä joku koittaa mennä sieltä, missä aita on matalin tai ei anna kaikkeensa tai motivaatio puuttuu, niin kyllä se rupeaa vituttaa. Että sitten se on vaan niin kuin, tulee sitä ruoskaa entistä enemmän. Kyllä. Et se on niin kuin, joo, kyllä se. Tai sitten tietysti, että jos ryhmässä on, no en voi sanoa, että erikoisjoukossa olisi koskaan ollut, koska jätkät käy niin tiukan seulaa ja tietää, että mitä ollaan tekemässä. Mutta jos jostain syystä omaan porukkaan, ei koskaan omassa ryhmässä ollut, mutta jos omaan porukkaan tulee semmoinen
semmoinen, ketä ei niin kuin anna kaikkeensa tai on niin, kuin niin sanotusti sotilasturistina matkassa siellä, niin sit se, kyllä se rupeaa myös sylettää. Kyllä, varmasti. Ja joo, täytyy tuosta sarjasta sen verran sanoa, että teille, ketkä ette ole vielä katsoneet Ruutu Plussasta, mikä löytyy siis tämä sarja myös sieltä, niin kannattaa ennen kaikkea kiinnittää huomiota siihen, että jos huomaatte siinä jaksoissa, että joku ei välttämättä ihan täysin yritä tai muuta, niin kyllä sitä ruoskaa aika laajalla kädellä annetaan ja saa kyllä varmasti ekstraa niin sanotusti siitä, jos se homma meinaa luonnistua. No joo, jatkumo tähän kysymykseen oli se, että oliko erikoisjoukot ohjelmassa ihmisiä, mistä erityisesti pidit tai et pitänyt? Oliko kaikki vaan perinteiseen tapaan semmoista tasaharmaata massaa siinä vaiheessa, kun kouluttaja roolissa olet? Tämä on siis noista on kaikista julkkiksista oikeastaan tullut niin kuin semmoisia, että kenen kanssa on pitänyt jälkeen päin yhteyttä. Et kun siinä niin kuin hitsautui se porukka, totta kai paskat kokemukset yhdistää, niin se porukka hitsautui aika hyvin. Ja sitten ne tietysti näki meidät kouluttajina ja on antanut niin hyvää palautetta jälkeenpäin, niin meillä on ollut ollaan oltu yhteydessä niin kuin sen jälkeenkin. Ja en voi sanoa, että on ketään semmoinen, ketä ärsytti. Totta kai niin kuin siinä alkuvaiheessa, kun niin kuin tehtiin semmoista sanottu henkilötiedustelua vähän siinä, että millaisia nämä tyypit on, niin sitten niin kuin just tällaiset tilanteet, että missä niin kuin säästellään itteensä, kun pitäisi antaa se olin, niin ne tietysti rupesi silloin, niin kuin, että ei jumalauta, että toi lähtee vittu tältä leiriltä, että kohtuu nopeasti. Ja sitten tietysti semmoiset, että jos oli semmoista ajattelemattomuutta, että en tiedä johtuko väsymyksestä tai mistä johtui, mutta se, että ei ajatella niin kuin ryhmän etu, vaan ollaan sen niin kuin oman navan ympärillä enemmän, niin ne oli myös semmoisia, että hetkellisesti ärsytti suunnattomasti, mutta ei ole kyllä niin kuin, ei ole semmoisia jäänyt, että ketä olisi. Ville Longe oli mielenkiintoinen hahmo. Se oli hän ärsytti meitä niin kuin alussa kohtuu paljon. Ja lopussa se oli ainakin jaksojen perusteella. Joo, mutta se oli myös niin kuin, mä dikkasin siitä sen positiivisesta asenteesta, semmoisesta niin kuin, se on hyvä huumorintaju. Mä dikkaan siitä ukosta tosi paljon. Mutta alkuvaiheessa, kun hän ei tuntenut, niin sitten se, niinku se virne, mikä oli naamalla, niin se alkoi vituttaa aika paljon. Sori, että käytän voimasanoja muuten tässä koko ajan, mutta tulee vaan jotenkin niin luonnostaan tuosta heiteltyä näitä. Mutta se oli just semmoinen alkuvaiheessa, että mitä toi niinku virnistelee tuossa, että eikö se niinku ota tähän tosissaan tai onko se niinku ymmärtänyt tämän väärin, mihin se on tullut. Siitä hän saikin ruoskaa niin kuin alussa jonkun verran ja sitä päiviteltiin siellä kouluttajien kesken, mutta sitten se niin kuin paljastui, että hänellä on vaan niin kuin hyvä huumorintaju koittaa hakea niitä positiivisia juttuja, mikä on vaan hyvä. Tuommoisessa niin kuin negatiivisessa tilanteessa niin koetat löytää positiivisia asioita, niin se on vaan niin kuin ihmisessä hyvä ominaisuus. Ja sitten myös se, että hän niin kuin reagoi hymyllä stressiin. Se on myös semmoinen, että mikä on ihan satunnaisia kertoja esimerkiksi jossain taistelusukeltajakurssilla. Niin kuin tulee, että jollain ihmisillä on semmoinen ominaisuus, taipumus, että silloin kun on niin kuin tosi tiukka paikka, stressaava tilanne, niin silloin niin kuin hymyilyttää. Niin Ville Longe oli just tällainen, että siltä tuli se hymy, kun tiesi, että nyt on kuraa luvassa tai paineet kasvaa. Kyllä, juuri näin. Joo, eli tiivistyksenä tästä, niin itsessään ei varmasti niin kuin ihmiset tai henkilöt ollut ne, mistä pidit tai et erityisesti pitänyt. Ehkä jos ei jostain pitänyt, niin varmaan siihen luonteeseen tai toimintaan liittyviä olisi ne ajatukset. Joo, just näin. Yes. No hei,
Sieltä tuli itse asiassa myös kysymys Kasperilta, että onko Knutin Jaani mukava kaveri? Knutin Jaani mukava kaveri on. On kyllä. Voin sanoa, että hän on niinku kouluttajana todella äärimmäisen kusipäinen. Se on niinku, mutta siis hyvä kouluttaja. Eihän se olisi niinku päässyt tuohon pisteeseen ilman, että olisi, ei olisi hyvä kouluttaja, mutta siis todella niinku kylmä. Siinä vaiheessa, kun pitää olla kylmä. Mut Janistakin löytyy kyllä, hän on niinku, on niinku itselle äärimmäisen hyvä ystävä. Ja Jani tuli yksikköön vähän vanhempana ja ihan siitä tulopäivästä lähtien Jani on sanottu papaksi. Kutsuu edelleen Jani papaksi. Ja se on on siis frendeistä yksi parhaimmista ja kouluttajana tosi hyvä. Ei voi muuta kuin positiivisia juttuja sanoa, mutta se, että se ei välttämättä television välityksellä tai sitten kun seisoo siellä rivissä, niin se ei välity, että toihan on niin kuin lämmin, positiivinen, hyvä tyyppi. Kyllä. Joo, voisin myös kuvitella häntä tuntematta. Saattaa olla siviilimaailmassa hyvinkin erilainen kuin mitä siinä kouluttaa roolissa ja muissa. Kyllä. Just näin. No vähän ehkä vielä siitä, mistä mainitsikin tuossa Ville Longin kanssa, kun tulee sitä stressiä, tulee niitä ikäviä tilanteita hetki, niin mikä on sulle ollut sellainen tipsi, minkä ehkä voisit jakaa meidän kuuntelijoille, että millä sitä kehittää sitä omaa mieltä ja sitä resilienssiä niihin ikäviinkin asioihin? Omaa resilienssiä. Resilienssiähän pystyy kehittämään monilla tavoilla. Yksi tärkeimpiä on ehdottomasti se, että se niinku riippuu, mihin sitä resilienssiä. Onko se niinku työasiat vai onko se niinku perheasiat vai onko se sit niinku ihan puhtaasti stressaako niinku oma elämän tilanne tai mikä tahansa, niin semmoinen ehkä tärkeimpiä itselle on semmoinen niin kuin tietoisuus omasta toiminnasta on tosi tärkeä. Mä niin kuin tiedostan sen, että mitä mä oon, niin kuin, jos miettii esimerkiksi omaa duunia, niin sul pitää olla selkeänä se, että mikä on sun työ, miten sä sijoitut siihen organisaatioon ja mikä on sun duuni. Mitkä on sun tehtävät, ne jos on epäselviä, niin ne lisää stressiä tosi paljon. Kyllä. Ja se, että sä hoidat sen oman tontti silloin, kun se on niin kuin tavallaan sovittu. Ja se, että se myös niin kuin muiden arvostus, kaikki liittyy toisiinsa. Se, että kukaan ei tee sun tehtäviä, etkä sä tee kenenkään muun tehtäviä. Kyllä. Ja se, että sä luotat muihin, että ne tekee omat tehtävät. Niin myös tekee sen, että se muiden pitää luottaa myös suhun. Tämä liittyy tähän niin kuin tiedostamiseen omasta tehtävästä ja omasta asemastaan. Ja, kyllä. Ja henkilönä se, että sua arvostetaan työntekijänä ja työnantajana mahdollisesti. Mitkä on sun tehtävät ja mitkä ei ole sun tehtäviä. Kyllä. Niin se oman tiedostamisen tai oman aseman tiedostaminen niin on tosi tärkeä. Sitten on tietysti motivaatio, se on niin kuin peruste kaikelle tekemiselle. Se on, mikä sun motivaatio, ihan sama mitä sä teet. Lähet sä niin kuin sinne lenkille aamulla vai teet sä niin kuin sitä sun omaa duunia. Niin mikä sulla on niin kuin motivaatio sen kaiken takana, niin se on niin kuin ihan helvetin tärkeä. Se mun mielestä niin kuin ihmisten pitäisi ymmärtää se, että niitä ton asian äärelle pitäisi pysähtyä monta kertaa, niin kuin esimerkiksi kerran viikossa. Sun pitäisi miettiä sitä omaa elämäntilannetta ja omaa, liittyy se sitten treenaamiseen tai liittyy se työasioihin, niin mikä on sun motivaatio. Kyllä. Miksi sä heräät joka päivä 8 aamulla tai 7 aamulla ja oot 8 töissä, oot perheen luonta 8 tuntia, oot kello 17 vasta takaisin kotona ja vietät sen niin kuin illan perheen kanssa. Mahdollisesti jotkut käy vielä treenaamassa, että ne viettää sen 2-3 tuntia illassa perheen kanssa.
Eli sä niin kuin työn tekemiselle menetät sun perheaikaa semmoinen 9 tuntia päivässä. Kyllä. Päivän parhaat hetket. Niin minkä takia sä teet sen? Mikä sun motivaatio sen duunin? Se, että jos se duuni on semmoista niin kuin paskaa, että sä niin kuin joka päivä mietit, että ei vittu, mun pitää mennä töihin. Miksi mä meen tänne ja tämä duuni on tämmöistä ihan kuraa ja älä tee sitä. Ainakin, niin kuin, ainakin tavoitteellisesti lähet pois siitä. Mietit, että askel askeleelta otat askeleen parempaan, niin kuin parempaan duuniin. Että sä niin kuin hymy huulessa voit kuluttaa sen 9 tuntia perheaikaa. Tota mä tarkoitan niin kuin motivaatiolla. Tai sitten niin kuin se treenaamisen motivaatio. Ihmiset stressaa tosi paljon nykyään. Tietysti kun mä oon kuntosaliyrittäjä, mä näen erilaisia ihmisiä tuossa salilla, niin mä näen, että ihmiset stressaa siitä omasta treenaamisesta tosi paljon. Et kun ei ole niinku kunnossa ja ei kerkeä, kun on niin paljon töitä ja sit pitäisi vielä niinku tavoitteellisesti treenata. Niin mihin sä treenaat? Et mikä on sun motivaatio? Onko se, että sä oot fyysisesti hyvässä kunnossa, että vaatteet näyttää hyvältä sun päällä, vai onko se, että sä tavoittelet jonnekin CrossFit Gameseihin, mikä on aika monelle kuitenkin se, että se on niinku aika utopia. Kyllä. Et tavoitteet pitää olla realistisia, ja niitä pitää asettaa, ja niitä kohti pitää mennä, mutta mikä on se motivaatio sen pohjalla. Nämä kaikki syö sitä niinku stressikapasiteettia aika paljon. Kyllä. Se, että jos sä niinku stressaat työasioista, sit sä stressaat vielä treenaamisesta, niin todennäköisesti sä tuut nukkumaan aika helvetin huonostikin vielä. Kyllä. Niin se on semmoinen oravan pyörä, mikä niin kuin vaan jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Että se niin kuin, että pitää välillä ottaa semmoisia niin kuin reality checkejä itselle, että mikä on mun motivaatio työlle, harrastamiselle, perheelle, mihin sä oot niin kuin niitä viemässä. Ja, niin nämä vähentää sitä stressiä aika paljon. Kyllä. Joo, erinomainen vastaus. Ohjelmasta täytyy sen verran vielä mainita. Erikoisjoukot TV-sarjahan tosiaan myös Kultainen Venla 2022 finaalissa. Eli jos et ole vielä käynyt antamassa ääntäsi, niin nyt on hyvä hetki. Ja lupaan laittaa tuonne jakson deskiin, eli tuonne infoihin, niin linkin myös, mistä pääsette suoraan äänestämään. Koska täytyy sanoa, että itsellä oli kovat odotukset silloin, kun tiesin, että kyseinen sarja tulee. Ja saman tien tietenkin Ruutuplussasta sen katoin, mutta ylitti odotukset täysin siitä, kun olin sen aikaisemman brittiversion katsonut. Niin, erinomainen sarja ja suosittelen, että kannattaa käydä antamassa ääni sitten erikoisjoukot TV-sarjalle sinne Kultainen Venla finaaliin myöskin. Kyllä. Jes, no hei, sitten viimeinen osuus vielä. Puhutaan vähän palomies ensihoitajan hommista, brankkarihommista ylipäätänsä. Muutama kysymys siihen liittyen oli. Lupasin sieltä edellisestä jaksosta ottaa yhden kysymyksen mukaan, mitä ei viimeksi kerätty käymään, eli miten Janne näkee pelastustoimen tulevaisuuden vapaaehtoisen osalta tulevaisuudessa? Tämähän on kysymys, mikä on, siis mä oon aika tuore palomies, mä 2018 valmistuin vasta, mutta en pysty semmoista, jos mun henkilökohtaisesti kysytään tätä, niin mun mielestä vapaaehtoisten merkitys on jo iso Helsingissä. Mä en tiedä muista. Tietysti tuolla niin kuin muissa pienemmissä kunnissa ja kaupungeissa, ja niin siellä se on vielä isompi. Et saattaa olla, että siellä on niin kuin vapaaehtoisia niin kuin työmiehiä. On paljonkin, mitä johtaa sitten ammattipalomies tai palomestari tai kessu tai mikä ikinä siellä onkaan. Niin siellä on vielä isompi merkitys, mutta siellä ei satukaan niin paljon juttuja. Mutta sitten kun sattuu, niin sitten pitää osata se tehtävä. Se on sitten väärin tietysti, että sitten jotain potilasta hoidetaan väärin, jos siihen ei ole niinku koulutusta. Tai sitten vapaaehtoisia laitetaan semmoisiin niin pahoihin paikkoihin, mihin ei ole niin kuin saanut koulutusta. Esimerkiksi joku iso hallipalo tai jotain isojen kiinteistöjen paloja, missä pitää niin kuin joukkueella esimerkiksi sammuttaa sitä, niin nämä on tosi kusisia paikkoja. Lähtee sitten tuolla niin kuin
suunnistaa jossain isossa hallissa, missä saattaa olla kaasupulloja, mitkä räjähtää kuin IED siellä. Että sinne sitten lähetetään niin kuin vapaaehtoisia sillä koulutuspohjalla, minkä he on saanut. En vähättele sitä, mutta se, että ei missään nimessä vapaaehtoiset pysty harjoittelemaan samalla lailla kuin ammattilaiset. Se on vaan niin kuin, se on resursseista kyse. Kyllä. Halusta ei ole kyse. Tai motivaatiosta, että välillä vapaaehtoisilla on niin kuin helvetisti kovempi motivaatio kuin sitten taas ammattipalomiehillä. Stadissa mä näen vapaaehtoisten aseman niin kuin aika merkittävänä, koska siellä sattuu niin paljon asioita, että siellä tarvitaan ehdottomasti niin kuin jeesiä niiltä. On monia keissejä, missä ollaan oltu EPK:iden kanssa samaan aikaan, ja sitten ne on tullut tekemään sen niin sanotusti raskaamman duunin. Sitten me ollaan tehty se sammutustyö, niin EPK tulee sinne jeesiin ja tekee sitä raivaustyötä ja sammutustyötä ja sitten vielä jälkiraivausta. Ja se on tosi, tosi iso apu niin kuin meille. Kyllä. Ja merkittävä apu. Et kyllä mä toivon, että sitä niin kuin lisätään. Mutta se, että myös vapaaehtoisten koulutusta tulisi lisätä silloin, jos sitä lisätään sitä vapaaehtoisten niin kuin duunimäärää niin kyllä sanotusti. Että niitä ei missään nimessä pidä lähettää semmoisiin paikkoihin, missä on isot riskit. Kyllä. Koska heille ei makseta siitä ja he ei ole saanut siihen koulutusta. Ja just näin. Tyyli joku lentokone paloi isojen tieliikennevälineiden paloja ja ne on niin kuin tosi riskialttiita. Esimerkiksi joku maakaasubussi, kyllä, hyvänä esimerkkinä, niin sehän on semmoinen tikittävä aikapommi, kun joku maakaasubussi jossain tuolla kampin alakerrassa syttyy, niin siellähän on niitä maakaasubusseja niin kuin rivissä. Kyllä. Yksi niistä syttyy, niin sehän on niin kuin ihan pommi, se koko paikka. Semmoisen paikkaan esimerkiksi vapaaehtoisia pystyisi lähettämään, koska ne ei ole, niin kuin, ne ei ole saanut siihen koulutusta ja niin ei ole syytä menettää omaa henkeensä sen takia. Kyllä. Joo, ja se täytyy näin vielä ulkokehältä huudella tuohon ennen kaikkea teidänkin toimintaympäristöön, että mietitään niin kuin Helsingin pelastuslaitoksen toiminta-aluetta, niin se on tosi erilainen kuin monissa muissa paikoissa. Että on nimenomaan just raideliikennettä paljon, niin junat, mutta ennen kaikkea sitten ratikatkin myös ja metrot. Joo, niin sattuu ja tapahtuu aika paljon. Kyllä. Ja se on ennen kaikkea se, mihin vaaditaan sitä spesiaaliosaamista. Ja sitten kaikki satamat, isot kauppakeskukset, kaikki muut, mitkä vaatii myös sitä erikoisosaamista ja aluetuntemusta, niin ne on kyllä jo varmasti niin kuin ammattimiesten hommia, vaikka ei väheksytäkään tietenkään mitenkään sitä VVK-luvia. Joo, ja niin kuin kemikaalionnettomuudet, niitäkin on niin kuin mitä ihmeellisimmissä paikoissa, niin kuin ihan stadin keskustassakin, siinäkin niin kuin ajaa semmoisia kemikaalirekkoja, mitä ei ikipäivänä saisi päästä niin kuin pääkaupungin ajamaan Pressanlinnan edestä. Sitä mä ihmettelen, että miten helvetin tämä Suomen turvallisuus on hoidettu. Mutta sitten kun niille sattuu, niin ne on myös semmoisia niinku tosi paskamaisia keikkoja, koska tiedetään, että siellä on ilmassa on sitä skeidaa. Kyllä. Ja se on niinku se, mikä syö ammattipalomiehiä aika paljon. Et sen takia niinku niillä on niin elinikä laskennallisesti 10 vuotta vähemmän, kun ne tulee hengittää niin paljon esimerkiksi bensoja. Kyllä. Tieliikenneonnettomuuksia. Siellä on bensaa ja öljyä ja tulee niiden kanssa läträttyä ja sitten on näitä kemikaalionnettomuuksia ja on niin kuin jossain isoissa tehtaissa, Valio, Fatseri, kaikki nämä, niin jos siellä sattuu jotain, niin siellä on jotain rikkihappoja ja kaikkia muita tällaisia. Ja sitten kun niitä on siellä ilmassa, niin välillä on silleen, että mitä helvetin täällä on, ja sitten maskiin päähän. Kun ei niihin, niin kuin, sä et pysty niin kuin valmistautumaan niihin, sinne menee aina se ensimmäinen porukka, kyllä, ketä niin kuin menee siihen onnettomuuteen. En nyt sano rotsi auki, mutta kun sitten ei tiedä siitä, että mitä se on tapahtunut. Sinne menee niin kuin tiedustelemaan, niin sitten se on niin kuin, mekin mentiin tuossa viimeisin, mikä niin kuin oli itselle semmoinen, taas semmoinen herätys, että saatana, pitäisi laittaa sen maski päähän melkein jo heti autossa. Kun me mentiin tuossa, se oli Kaivokadulla, oli joku remonttikohde, ja siellä oli tällaista jotain kaksi komposiitti bitumi ainetta käytetty jossain katolla. Mä en koskaan niin kuin
koskaan selvinnyt loppujen lopuksi, että mitä se oli se aine, koska siinä ei ollut purkissa koodeja. Mutta siellä oli siis bitumityylistä kaksi komposiittiainetta ja siitä oli jäänyt sitten niin kuin pöntöllinen siihen ja se oli laitettu kansi päälle ja se oli sitten itsessään syttynyt siellä. Ja sitten kun sitä ei niin kuin tiedetty, että mistä tämä savu tulee, me mentiin sinne paikan päälle ja katsottiin, joo, savu tulee ja mentiin sinne ja sitten rupesi, niin kuin, mikä tämä niin kuin haju on. Sitten löydettiin se kohde ja tälleen ja katsottiin, että tuolta tupruttaa tuolta niin kuin astiasta ja tupruttaa. Saatana, että on kitkerä tämä haju. Ja no sitten loppujen lopuksi selvisi, että sinne tuli joku, siis me oltiin tehty jotain keikkaa, me oltiin sammutettu se ja viety se pönttö pois ja sitä oltiin tulossa hakemaan ja sitten meille ilmoitettiin jälkeenpäin tikestä, että on tämmöistä tosiaan niin kuin ympäristölle haitallista ja myrkyllistä ja hengitettynä äärimmäisen myrkyllistä. Ja sit, no sitä oli niin kuin sitten siinä kuitenkin niin kuin hengitellyt, niin nämä on niitä, mitkä niin kuin itse pistää niin kuin välillä. Kyllä. Eli tulee altisteita. Altisteita aika reippaasti ja kaikkeen ei nimenomaan pysty vähän autoon. Me ei välttämättä edes tiedä. Kyllä, just näin. Yes. No hei, vähän jatkumona elämään muutenkin. Ollaan uravalinnoista puhuttu ja tuolta kysymyksenä, että oletko tyytyväinen, niin ainakin semmoinen kuva on itselle jäänyt, että oot saanut tehdä sellaisia uravalintoja, mitä oot halunnut tehdä. Ja ainakin ulkopuolisen silmin näyttää, että suhteellisen tyytyväinen oot. Joo, olen todella, todella tyytyväinen, että olen saanut niin kuin kokea tämän kaiken, mitä olen tähän mennessä kokenut. Että, mä olen varmaan osittain myös sen ansiosta niin paljon saanut tehdä, kun itse olen niin kuin halunnut. Ja koko ajan mä kaipaan jotain uutta. Mielestäni täällä ollaan sitä varten, että täällä haetaan hyviä kokemuksia, tehdään itselle tarinoita. Kerran täällä ollaan, niin sitten tartutaan tilaisuuksiin ja tehdään niitä asioita, mitä itse haluaa tehdä. Ja jokainen on oma onnensa seppä. Tietysti on tilanteita, että itse ei pystynyt vaikuttaa tiettyihin juttuihin, mutta se, että pitää ottaa vaan niinku riskejä. Tällä niinku yrittäjänäkin niin voin sanoa, että pitää vaan ottaa riskejä. Ja kun tilaisuus tulee, niin niihin pitää tarttua ja mennä ja tehdä. Kyllä. On se sitten niinku kyse duunijutusta tai mistä tahansa töistä, että sillä tässä nyt itsekin taas isolla riskillä tekee jotain uutta täysin tässä vuoden alussa. Otan pikku breikin noista palomiehen duuneista ja kaikista muistakin töistä ja jätän duunitkin hetkeksi aikaa tauolle ja siinä puolessa niin ottaa iso riski. Toivon, että pystyy niitä jatkaa sitten, kun tulee takaisin. Kyllä, juuri näin. Tähän liittyen ehkä jatkokysymyksenä myöskin oli se, että olisitko joskus halunnut poliisiksi kautta haluaisitko tänä päivänä? Itse asiassa olen halunnut poliisiksi. Ja se oli pitkään niin kuin omassa mietintämyssyssä silloin, kun mä lähdin erikoisjoukoista, että olisiko minulta vielä poliisiksi. Mutta sitten oli kuitenkin se, että poliisin ammatissa mä olin niin pitkään tehnyt jo erikoisjoukko duuneja ja tavallaan ollut siellä niin kuin oman urani huipulla siinä työssä. Niin rahallisesti ihan hyvä duuni ja niin sitten olisi pitänyt lähteä niin kuin 3 vuodeksi poliisikouluun ja sitten päätyä niin kuin taas tavallaan perustason kenttätöihin. Sitähän mä teen nyt palomiehenäkin. Kyllä. Mutta palomiehen työ taas mahdollistaa tämän kaiken yrittämisen ja muun tässä sivulla. Kun sitten taas poliisiduuni ei välttämättä sitä mahdollistaisi, että se olisi täyspäiväisesti. Ja sitten se on taas, niin kuin, olisi ollut iso riski itselle niin kuin se, että pääsekö mä niistä kenttäduuneista niin kuin eteenpäin. Kyllä. Mä olisin tietysti halunnut karhua tai sitten jopa siitä eteenpäin taas diplomaattiturvaa, valtioneuvoston turvaa, pressan turvaa, supoa, jotain tällaista. Että se on niin kuin, se olisi ollut se oma intohimo sitten siinä poliisin työssä. Ja kyllä mä puntaroin pitkään, että läheks mä koulun penkille poliisikouluun, mutta sitten taas myös se perhe painoi aika paljon vaakakupissa, että perhe on täällä niin kuin pääkaupunkiseudulla ja sitten palomieskoulu on tuossa kanssa pääkaupunkiseudulla, että mä pystyn sitä tekemään sieltä valmistuu nopeammin ja mahdollistaa yrittämisen. Niin sitten mä päädyin loppujen lopuksi siihen. Mutta on ollut vahvasti mielessä ja olen esimerkiksi merivartijaksi hakenut tuonne erikoismerivartijan joukkueeseen, laitoin itse asiassa saman tien paperit.
silloin, kun mä päätin, että mä lähden puolustusvoimista, niin se oli vahvasti. Mutta sitten me ei saatu sovittua, mikä harmittaa jälkeenpäin, mutta meni miten meni. Mutta sitten rajaesikunnassa ei pystytty niinku katsoa sitä, että mä olisin niinku oppilasvaihtona mennyt erikoismerivartijan joukkueeseen. Tavallaan niinku tehnyt niiden testit ja olisin ollut oppilasvaihtona niinku taas merivoimien erikoisjoukoista. Olisin ollut vuoden esimerkiksi siinä erikoismerivartijan joukkueessa. Ja sitten kun mä olisin tavallaan niinku ollut heidän arvonen, läpässyt heidän pääsykokeet ja läpässyt heidän kurssiin, ja, niin sitten mulla olisi ollut motivaatio hakea merivartijaksi. Sitten taas rajaesikunta sanoi sitten, että ei, se ei mene noin päin, että mun pitää ensiksi opiskella itse, niin rajamieheksi on se sitten normi rajamies tai merivartija, ja sitten vasta hakee, niin en mä ottanut sitä riskiä sitten, että et sitten ei niinku pääsekään. Kyllä. Ja toisinpäin mä olisin voinut tehdä se. Että... Joo. No siitä päästään hyvällä aasinsillalla vielä viimeiseen kysymykseen, että onko asioita, mitä kadut elämäsi aikana, tai mitä asioita väheksyt tai vihaat? En mä mitään väheksy tai vihaa. Ei ole mitään semmoista, että niin mä sanoin, jokainen on oma onnensa seppä ja tehnyt niitä asioita, mitä on tehnyt, ja niitä takana pitää seisoa. Ei pidä olla semmoista niinku katkeruutta tai vihaa niinku omia tekoja kohtaan, että sitten on kyllä niinku tehnyt jotain asioita päin perästä. Mutta se, että kyllä mä nyt tuossa erikoisjoukkosarjassakin otin puheeksi omat perheasiat. Ei pitänyt päätyä telkkariin, mutta se oli sitten semmoinen, että he halusi laittaa niinku esimerkkinä sinne niinku sitä tehtävää varten, niin mä ajattelin, että tuokin on semmoinen asia, että pitää 100% paikkansa, ja mä vois sanoa, että mä kadun, mutta sitä, että mä oon ollut menettänyt tavallaan lasten lapsuutta niin kyllä. paljon, mutta kyllä se mua harmittaa, totta kai, mutta sitten nyt jälkeenpäin koittaa sitä paikata, että on läsnä enemmän. Kyllä. Silloin erikoisjoukko uran aikana, että Mutta tämäkin on niin kaksipiippunen asia, että joo, mä olin pois erikoisjoukkoduunien takia operaatioissa, harjoituksissa koko ajan, ja vaimo hoiti täällä niin kotiasioita ja perhettä ja skidejä, ja itse erikoisjoukkokuplassa. Ja kyllä aina kun mä olin kotona, niin totta kai mä olin niin kuin läsnä ja pyrin olemaan niin kuin hyvä isä, ja sitten sitä myötä niin lapsetkin niin kuin arvosti sitä ja on ylpeitä siitä, mitä mä oon tehnyt, niin sitten se on taas semmoinen, että mikä on itselle taas niin kuin tuo vähän parempaa fiilistä siitä, että ei ole tehnyt niin kuin kaikkea sitä turhaa. Kyllä. Joo, ja nimenomaan se, että kuinka tärkeä se duuni on oikeasti ollut, mitä oot tehnyt. Ja ennen kaikkea se, että ei tohonkaan varmaan semmoista niin kuin oikeaa tai väärää vastausta siinä mielessä, että et voihan se olla, että todennäköisesti olet ollut jopa enemmän läsnä silloin, kun olet ollut paikan päällä. Moni sitten, ketkä elää sitä tavallista perusarkea, tekee vaikka jotain toimistohommaa tai mitä ikinä tekeekään. Mutta sitten, kun se on niin perus, että saat joka päivä kotona, niin se, että olet se kuitenkaan läsnä siinä hetkessä. Niin, no se on just näin. Se on just näin, ja kyllä sitä voi väittää, että moni ei sitä niin kuin arvosta niin paljon sitä perhearkea, mitä sitä pitäisi arvostaa. Kyllä. Mutta se on tietenkin, me ihmiset ollaan vähän semmoisia, että kun jotkut asiat alkaa muodostua itsestäänselviksi tai niin, ne on koko ajan siinä läsnä, niin sitä ei osaa aina arvostaa ennen kuin sattuu jotain tai tulee joku, mikä mullistaa sen tilanteen. Kyllä. Tai sitten se menettää. Kyllä. Sitten ymmärtää sen arvon vasta. Jees. Hei, siinä olisi kuuntelijoiden esittämiä kysymyksiä ja aiheita, pitkä liuta ja hyviä kysymyksiä. Erittäin kiitos hyviä niistä. Kysymyksiä. Kiitos jokaisesta kysymyksestä. Ja niin kuin sanoin tuossa alussa, niin toivottavasti sain kaikki kysymykset haalittua mukaan. Ja niin kuin tuossa myös mainitsin, niin toivottavasti saadaan Janne nyt sitten kolmannelle vieraalle siinä vaiheessa, kun taas uusista kuvioista uskalletaan enemmän kertoa. Kiitos ennen kaikkea, että olet kuunnellut jakson. Ja ennen kaikkea, että olit mukana tekemässä tätä jaksoa, ja täytyy sanoa, että oli erilainen jakso kuin aikaisemmat. Ja ennen kaikkea oli hienoa, että laitoitte
mulle inboxit täyteen kysymyksiä ja aiheita ja pääsin tekemään teidän kanssa yhdessä tätä jaksoa, koska arvostan tätä mahdollisuutta ennen kaikkea itse todella paljon, että ihan nollasta lähetty ja nolla budjetilla tehty ja tosiaan nyt 16 jakso menossa ja niinkin hurjan kannatuksen saanut jo teiltä ja tuen tähän tekemiseen, niin kiitos ennen kaikkea siitä ja tämä täytyy tehdä ehdottomasti myös joskus uusiksi, että otetaan lisää taas kysymyksiä, jos ei Janne, niin jonkun muun vieraan kanssa. Kiitos myös kuluneesta vuodesta. Turvakasti on ollut itselle erittäin mielenkiintoinen projekti jo tähän mennessä ja voin myös tässä yhteydessä luvata, että Turvakasti saa jatkoa myös ensi vuoden puolella. Pyrin tuottaa jaksoja yhtä tiheään tahtiin, mutta tietenkin tuossa on nyt monennäköistä työkuviota ja ammattikorkeakoulun opinnäytetyötä ja kaikkea muuta kiireisen yrittäen arkeen kuuluvaa kuviota, niin en lupaa, että ihan samaan tahtiin pystyn jaksoja julkaisemaan, mutta lupaan kuitenkin, että jaksoja tulee. Ja opinnäytetyön kun mainitsin, niin sen verran täytyy siitä kertoa, että tulee liittymään hyvin vahvasti podcastiin ja henkilöbrändiin toi oma opinnäytetyön aihe, niin tuun sitten valjastaa teidät kuuntelijat kyselyn muodossa avustamaan mua vähän tuon opparin tekemisessä. Millaisia terveisiä, Janne, sulla on tässä vaiheessa meidän kuuntelijoille, kun vuosi 2022 lähenee loppuun ja otetaan uutta vuotta pikkuhiljaa vastaan ja jakson julkaisuhetkestä seuraavana päivänä on se tilanne edessä? Ei tässä mitään ihmeellistä. Mä toivotan kaikille hyvää loppuvuotta ja joulun jatkoja. Nyt on niin kuin joulun loppuliuku menossa ja hyvää tulevaa uutta vuotta. Toivottavasti kaikille muillekin on tulossa mielenkiintoinen vuosi ja itselle ainakin tulossa tosi mielenkiintoinen setti. Ja esimerkiksi erikoisjoukoista niin puhutaan tällä hetkellä, että tulisiko mahdollisesti toista kautta ja se on mun mielestä tosi hieno juttu, että siihen on edes niin kuin luotu tuommoinen ajatus. Siellä on niin kuin aika paljon annettavaa olisi vielä niin kuin tuleville kausille ja halutaan kaikki kouluttajat tehdä uutta. Mutta nyt kaikki on vaan niin kuin kanavasta ja tuotantoyhtiöstä kiinni ja tuotantoyhtiökin on sitä mieltä, että he voisivat uutta lähteä tekemään. Eli sen puolesta toivon, että päästään uutta tekemään. Kyllä. Ja nimenomaan, jos haluatte edesauttaa tätä, niin voisin kuvitella, että jos kultainen Venla 2022 nyt sitten osuu kohdilleen ja erikoisjoukot TV-sarja sen pokkaa, niin uskoisin, että se on aika hyvä myyntivaltti sitten sinne kanavan ja yhtiön puolelle myöskin siitä. No se on just näin ja käykää ihmeessä äänestämässä. Käydään pokkaa yhdessä sitten se palkinto pois sieltä ja varsinkin se, että sitä uskon, että tätä katsoo niin tuotantoyhtiö kuin kanavakin sitten niin kuin katsojamäärii tuossa ennen kuin sitten päätöstä tehdään. Mutta hieno juttu, että sille on edes ajatusta suotu, että siitä tulee jatkoon. Niin tämä on. Nyt vaan sormet ristiin kaikki, päästään tekemään. Me ainakin lähdetään tekemään kouluttajina, jos saadaan. Kyllä, just näin. Se kuulostaa hyvältä. Hei, munkin puolesta kiitos Janne. Ja kiitos. Oikein mukavaa uutta vuotta ja toivottavasti saadaan sitten kolmas kierros jossain vaiheessa tulevaisuudessa aikaiseksi. On aina ilo saada sut mukaan ja myös kuuntelijoille. Hei, hyvää uutta vuotta. Ollaan tammikuun puolella sitten seuraavan kerran linjoilla niin sanotusti pääsette uusia jaksoja kuuntelemaan. Eli kiitos ja oikein mukavaa uutta vuotta myös jokaiselle kuuntelijalle. Me lyödään tässä vaiheessa pillit pussia ja lähdetään odottamaan uutta vuotta, joten ei muuta kuin ensi vuoteen. Moi moi! Moi moi!